Tervehdys. Tästä lähtee kuudes IPS-metodikoulutuspäivä käyntiin ja tänään meillä on aiheena asiakkaan osallisuus ja puheeksiotto. Tervetuloa mukaan. Minä olen Juhanna Vaarius, toimin erikoissuunnittelijana THL:llä IPS-sijoita ja valmenna kehittämishankkeessa. Ja tästä metodikoulutuskokonaisuudesta niin mainitsen tähän kohtaan sen, että alun perin meillä oli tarkoitus pitää vielä yksi IPS-arviointitutkimusta koskeva koulutuspäivä huomenna, mutta koska tätä arviointitutkimusta on jo ehditty käsittelemään perusteellisesti muissa yhteyksissä, niin me päädyttiin perumaan huominen päivä. Eli me ollaan siis tänään jo viimeisen metodikoulutuspäivän kohdalla. Meillä on edessämme mielenkiintoinen päivä asiakkaiden osallisuuden ja puheeksioton parissa. Ja nyt näemme tässä tämän päivän ohjelman. Pieni muutos tuohon alkuun. Tuossa ohjelmassa lukee, että projektipäällikkö Helka Raivio lausuu orientoivat sanat päivään. Me saadaan kyllä kuulla Helkan sanat, mutta minun suustani, koska Helka on harmillisesti vähän puolikuntoisena mukana tänään, niin mä luen nämä Helkan terveiset tähän alkuun. Sitten me kuullaan Leini Sinervon puheenvuoro asiakasosallisuudesta, Saara Rapelin puheenvuoro puheeksiotosta ja mini-interventiosta ja sitten vielä Fanni-Laura Mäntylän puheenvuoro kokemusasiantuntijuuden näkökulmasta. Fanni-Laura on ollut mukana myös yhdessä aikaisemmassa koulutuspäivässä ja tänään ollaan pystytty tarjoamaan Fanni-Lauralle pidempää puheenvuoroa kuin viimeksi. Tämä on Teams Live-eventti, eli tässä osallistujat eivät valitettavasti voi puheella osallistua, mutta meillä on tuossa tällainen chattiboksi, johon toivotaan kaikkia kommentteja ja kysymyksiä, mitä teillä mieleen tulee. Eli osallistukaa sitä kautta. Someen saa mielellään jakaa tietoa siitä, että olette tänään tässä koulutuksessa. Meillä on IPS-hashtagi. Eli hashtag IPS alaviiva mielekkäästi töihin. Ja koska IPS-kehittämishanke on osa mielenterveysstrategian kokonaisuutta, niin myös suosittelemme käyttämään hashtagia mielenterveysstrategia. Tämän päivän videotallenne sekä esitetyt PowerPoint-esitykset tulee jakoon kehittämishankkeen sivuille thl.fi/IPS, joka näkyy tuossa ruudun alaoikeassa kulmassa. Mutta sittenpä mennään orientoiviin sanoihin. Eli tämän päivän aikana tarkastellaan asiakkaan osallisuutta niin omassa palveluprosessissaan kuin myös osana palveluiden suunnittelu- ja kehittämisprosesseja. Kehittämispäällikkö Leini Sinervon puheenvuoro tarkastelee asiakasosallisuutta niin päämääränä itsessään kuin myös toimintana, eli keinona kehittää palveluita paremmin ihmisten tarpeita vastaaviksi. Asiakasosallisuus on asetettu tavoitteeksi useassa laissa, kuten sosiaalihuoltolaissa, kuntalaissa, laissa sosiaalihuollon asiakkaan asemasta ja oikeuksista sekä potilaan asemasta ja oikeuksista annetuissa laissa. Sekä IPS-kehittämishankkeessa että työkykyohjelmassa asiakasosallisuus on nostettu kehittämistyön lähtökohdaksi, ja asiakasosallisuus on ohjeistettu huomioitavan alueellisten kokeilujen projektiorganisaatioissa kaikilla tasoilla. Asiakasosallisuuden toteutuminen tarkoittaa myös muutosta asiakas-työntekijäsuhteessa. Kun asiakas on saatettu aiemmin hahmottaa ensisijaisesti toiminnan kohteena, haastaa asiakkaan uusi tasa-arvoisempi asema ja rooli myös työn tekemisen tapoja. Palvelusta tulee enemmän yhteistyötä, mikä edellyttää ammattilaisilta uudenlaista vuorovaikutusta. Erikoissuunnittelija Saara Rapeli tarkastelee esityksessään puheeksioton ja mini-intervention toimintamalleja, jotka ovat tuttuja erityisesti päihteiden käytön tunnistamisen välineinä. Toimintamalleja voi kuitenkin soveltaa monille muillekin elämänaloille, ja niiden hallitseminen lisää kykyjämme tasa-arvoisempaan, asiakasta osallistavaan vuorovaikutukseen. Päivän lopuksi kuulemme kokemusasiantuntija Fanni-Laura Mäntylän kokemuksia ja näkemyksiä osallisuudesta. Toivon, että päivä herättää ideoita sen suhteen, miten onnistumme omassa työssämme ja työyhteisössämme parhaiten edistämään asiakkaan osallisuutta.
Millaista kokemusta tuotamme esimerkiksi kuulluksi tulemisen suhteen ja kokevatko asiakkaamme, että heillä on riittävästi vaikutusmahdollisuuksia suhteessa omien palveluidensa järjestämiseen? Toivotetaan kaikille hyvää koulutuspäivää. Kiitos Helkalle tästä avauksesta. Ja tässä kohti sitten niin sanon Leinille, että nyt lava on sinun. Eli Leini Sinervo ottaa seuraavaksi puheenvuoron. Hei, kiitos Johanna ja hyvää huomenta minunkin puolesta. Olen Leini Sinervo, tuun Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen yhdenvertaisuusyksiköstä. Ja minulla hetki pieni, laitan tuon esitysjaon tuosta päälle. Mä oon tosiaan samasta tiimistä kuin tuo Johanna ja Helka ja työelämäosallisuus työllistymisen tuki on ollut tämmöisen tematiikan parissa nyt tässä reilu 10 vuotta, eli osallisuutta eri kantilta ja tätä työllistämiskysymystä. Tänään aiheena oli asiakasosallisuus. Tämä on vähän mun esitys menee nyt 3 osassa. Mitä, miksi, miten. Mä ehkä asiakasosallisuudesta mä ensimmäiseksi mietin kollegaani, joka totesi, että ihmisen motivaatio ei ole hoidon edellytys, vaan hyvän hoitotyön tulos. Tämä on hänen mottonsa. Ja tavallaan se kuvaa hyvin myös tätä asiakasosallisuutta. Ja se on myös niin kuin linjassaan, te olette aikaisemmin varmaan puhunut toipumisorientaatioajattelusta, recovery-ajattelusta, jossa niin kuin puhutaan siitä, että motivointi ei johda välttämättä motivoitumiseen, vaan siinä se ihmisen omat tarpeet ja ne omat tavoitteet ja kiinnostuksen kohteet on siinä se ikään kuin tärkein asia. Mutta mennään tähän itse käsitteeseen, eli asiakasosallisuus, ja mä olen napannut tähän meille tämmöisen THL:n käsitemäärittelyn, eli asiakasosallistuja kokee vaikuttavansa palvelujen kehittämiseen, suunnitteluun, tuottamiseen ja arviointiin ja niistä päättämiseen ammattilaisten kanssa. Tämä on tehty tuolla sote-palveluiden yhdenvertaisuuden käsitteet määrittelytyön yhteydessä. Tämä on aika hyvä tämmöinen tiivistys. Toki tästä ehkä voisi nostaa myös sen niin kuin erottelun asiakkaan omiin palveluihin ja sitten palvelujen kehittämiseen laajemmin. Meillä on tällä hetkellä menossa STM ja tuon sanastokeskuksen käsitteen määrittelytyötä sote-palveluista, eli näitä varmaan tulee vielä tässä ennen kesää niin kuin uudistettuja muotoja. Asiakasosallisuudessa on hyvä muistaa, että asiakas on, jos se häiritsee jotakuta, niin siihen voi vaihtaa sanan potilas tai kuntoutuja. Ne on ihan yhtä hyviä, mutta vaan ehkä vakiintuneempi termi tämä asiakas ja toisaalta se moniammatillisessa työssä se ehkä helpottaa sitten sosiaalityössä ja terveydenhuollon. Tuolla työllistämispalveluissa ei niin paljon puhuta potilaasta. Toinen, mikä kannattaa ehkä muistaa, on tuo osallisuus. Terminä, sanana on niin kuin asiakasosallisuutta laajempi asia. Asiakasosallisuus kiinnittyy niihin palveluihin tavalla tai toisella ja niihin palveluissa vaikuttamiseen. Osallisuuden viitekehyksestä on muun muassa tuo sosiaalisen osallisuuden koordinaatiohanke tehnyt semmoisen hyvän kehikon, jossa jaotellaan 3 tasoa siihen omaan elämään. Osallisuus omassa elämässä, vaikuttamisen prosesseissa ja sitten tämmöinen laajempi yhteisessä hyvässä, mikä menee ehkä demokratiaosallisuuden ja tämän kaltaisen puolelle. Ja sitten ehkä näissä osallisuussanoissa niin toisin esiin tämän osallistamisen, joka ei sinänsä vielä takaa osallistumista, niin kuin me kaikki tiedetään. Ja vaikka me niin kuinka osallistettaisiin ihmisiä, niin ne ei aina osallistu ja varsinkaan ne ei aina koe sitä osallisuutta. Eli tämä on sillä tavalla näissä käsitteissä mennään monella tasolla. Nyt mulla ei jostain syystä itseltäni vaihdu kalvo, mutta katsotaan, ehkä tämä tästä. No niin, täällä ainakin vaihtui. No tämä kokemuksen kannalta niin ehkä helpottaa sitä, kun ajattelee tätä tavallaan kolikon eri puolina, eli se asiakkaan kokemus
on se toinen puoli, se tunne ihmisen osallisuudesta ja vaikuttamisesta asioihin. Ja sitten toisella puolella se asiakaslähtöisyys, joka on paljon käytetty sana, joka on oikeastaan niin kuin sen organisaation näkökulman lähtökohta, työntekijöiden ja organisaation toimintatapa. Me myös puhutaan asiakasosallisuudesta samanaikaisesti keinona ja päämääränä. Ja nämä on vähän kaksi erilaista tämmöistä niin kuin keskusteludiskurssia. Toinen korostaa sitä asiakasta niin kuin markkinoilla tämmöisenä valintoja tekevänä kuluttajakansalaisena. Voisi ajatella, että vähän kärjistään, että viime hallituskaudella enemmän korostui tämä puhetapa, jolloin myös käytettiin sanotuksena semmoista kuin valinnanvapautta ja mietittiin niin kuin sitä kautta. Eli se asiakasosallisuus kiinnitti enemmän siihen ihmisten mahdollisuuksiin päättää, minkä tyyppisissä palveluissa ja niin kuin minkä tyyppisiä palveluita he mieluiten kuluttaisivat. Sitten toinen tulokulma on ehkä enemmän sitten ajattelee asiakasosallisuutta päämääränä itsessään ja kiinnittyy enemmän semmoiseen demokratiakeskusteluun, jolloin siinä niin kuin ne kansalaisoikeudet tai asukasoikeudet ja yhtäläiset mahdollisuudet on siinä niin kuin, tavallaan se kärki. No jos tästä jotain jää mieleen, toivon mukaan jää, niin ehkä se ihmiskeskeisyys on kuitenkin se kaiken ydin, mikä toivottavasti niin kuin tässä käsitekeskustelussa muistuu mieleen. Se on kuitenkin ihan hyvä käydä, koska me puhutaan helposti niin kuin vähän eri tason asioista. Yksi sellainen käytännössä, mikä olen näissä kehittämishankkeissa huomannut, on se, että osa ihmisistä puhuu paljon tästä asiakkaan osallisuudesta siihen omaan tai läheisen palveluun, eli siihen palvelutapahtumissa ja tilanteissa, miten siihen voidaan niin kuin, siihen vuorovaikutukseen ja miten siihen niin kuin voidaan vaikuttaa tai miten ihminen voi siinä olla mukana. Muun muassa erilaisten suunnitelmien laatimisesta tai kun päätetään hoidosta yhteistyössä. Ja sitten taas se toinen taso liittyy siihen palvelujen kehittämiseen ja järjestämiseen, yhteiskehittämiseen, erityyppiseen niin kuin ideointiin palveluissa, palveluiden suunnittelussa, niiden arvioinnissa, tämän tyyppisestä niin kuin benchmarkkauksessa asiakkaiden kanssa. Ja nämä niin kuin keskustelut tässä niin kuin kulkee rinnakkain ja niissä niin kuin puhutaan ehkä vähän ristiin, jos puhutaan eri tason asioista. Osittain tämä saattaa nyt kuulostaa vähän triviaalilta, mutta niin kuin toinen, mikä tässä on huomannut, että kannattaa alkuvaiheessa myös niin kuin pohtia ja keskustella sitä, että mikä se asiakas itselle on, mitä se niin kuin tarkoittaa ja miten sen ymmärtää ja mikä siinä ryhmässä, jossa työskentelee työyhteisössä, niin kuka se on se yhteinen asiakas. Ja onko se niin kuin olemassa oleva asiakas vai puhutaanko potentiaalisesta palvelun kohderyhmäasiakkaasta, henkilöasiakkaasta, ryhmäasiakkaasta, tämän tyyppisiä niin kuin asioita, onko sisäinen vai ulkoinen asiakas. Me esimerkiksi itse tein haastatteluja sote-palveluissa, että miten tämä ymmärretään, tämä asiakasosallisuus ja siellä niin kuin sairaanhoitopiirin johtotaso, niin saattaa hyvinkin puhua asiakkaasta niin, että se on kunta, eikä se niin kuin palvelun käyttäjä asiakas. No, sitten jos mennään tähän, että miksi tätä pidetään, miksi tämä on tärkeää. Meillä on taustalla tässä aika niin kuin paljon lainsäädäntöä, eli asiakasosallisuus laissa se tulee niin kuin tavoitteeksi usean meidän lain takana. Näiden lisäksi meillä on myös se niin kuin sote-palveluiden tai sote-palveluihin liittyvissä ammattilaisten eettisissä ohjeissa on aika vahvasti tämä asiakkaan osallisuus siihen omaan palveluun huomioitu. No toinen semmoinen ehkä niin kuin selkänoja, mitä voi ajatella, kun tämän tyyppistä niin kuin asiakasosallisuutta perustelee tai lähtee niin kuin toteuttamaan, on nämä erilaiset strategiapaperit, mitä on sekä kunnissa, maakunnissa että sitten organisaatiossa, mutta myös nämä ohjelmatason. Mä nappasin tähän tämän työkykyohjelman, koska osa ehkä kuulijoista tulee siltä suunnalta. Ja siellähän hyvin vahvasti lähdetään siitä, että se on ihan se niin kuin toiminnan periaatteissa asiakaslähtöisyys ja asiakasosallisuus. Ja tavallaan se asiakkaan mahdollisuus osallistua myös niin kuin
palvelukokonaisuuksien kehittämiseen, tuottamiseen ja arviointiin, niin tämä on paljon sanottu, että tässä on niin kuin paljon pyydetty ja se on niin kuin ison työn takana. Tämä ei ole ihan pieni juttu. Kuitenkin vastaavasti meillä on esimerkiksi uudessa sosiaali- ja terveyskeskusohjelmassa niin lähdetty siitä, että jotta ne ohjelman isot tavoitteet palveluiden yhdenvertaisuudesta, saatavuudesta, saavutettavuudesta ja oikea-aikaisuudesta toteutuisi, niin meidän on niin kuin varmistettava tämä asiakkaiden osallisuus. Eli tämä on niin kuin täällä ylätason strategiapapereissa niin kuin löydettävissä hyvin vahvaa niin kuin selkänojaa ja perustelua. Ja se on ikään kuin mun mielestä edellytys, että se lähtee sieltä ylhäältä, että sieltä löytyy nämä määrittelyt. No sitten me on niin kuin haastatteluissa keräilty sote-ammattilaisen ajatuksia, niin kuin mainitsin, ja tähän on muutamia tämmöisiä nostettu, millaisia niin kuin kokemuspohjaisia kommentteja ammattilaiselta lähtee. Just esimerkiksi tämä, että onhan se nyt paljon mielekkäämpää, että asiakas se ihminen on siinä mukana, niin tuo esiin just sitä, että minkä takia täällä ylipäätään näitä palveluita tehdään ja tuotetaan. Ja toisaalta sitten tämä, että ollaan ikään kuin samassa veneessä samalla puolella, nyt huomaan, että puhutaan yhä enemmän me. Niin kertoo myös siitä niin kuin yhdessä tekemisen seurauksesta. Yksi ammattilainen sanoi tässä yhteydessä, että tavallaan kun tämän on kokenut tämän yhteiskehittämisen, niin paluuta ei enää ole, että ei haluaisi toimia toisella tavalla, että se muuttaa monella tapaa sitä omaakin työn tekemistä ja ehkä just sitä asennetta ja ilmapiiriä parhaimmillaan. Asiakasosallisuuden asiakkaiden mukaan tulossa myös niin kuin kaikki voi oppia paljon molempiin suuntiin. Ehkä semmoinen kiteytys nyt tässä, että parhaimmillaan se voimaannuttaa sekä asiakasta että ammattilaista. Ja meillä on aika paljon tutkimusnäyttöä hoitotyön puolelta sieltä, että kun asiakas on kiinnittynyt niihin palveluihinsa ja saa itse vaikuttaa ja osallistua, niin hän on motivoitumpi ja se niin kuin hoito on parempi ja teillä on tästä vaan itsellänne paljon kokemuksia ja tämähän tuottaa myös sitä ammattilaisen omaa niin kuin kokemusperäistä tunnetta sen työn onnistumisesta. Se tietoperustahan vahvistuu parhaimmillaan sekä niin kuin organisaatiotasolla että sitten näiden osallisten tasolla ja tavallaan se kokemustieto tulee siihen ammattilaistiedon rinnalle. Voidaan puhua siinä tavallaan siitä asiakasymmärryksestä, joka niin kuin syvenee organisaatiossa. Ja loppujen lopuksi niin tavoitehan on saada aina vaikuttavimpia palveluja. Jos me lähden nyt sitten tähän, että miten edistetään. Nyt olen selvästi tässä esityksestä tykästynyt sitaatteihin, mutta tämä uuden ajattelutavan omaksuminen on tietyllä tavalla siinä se kaiken perusta. Ja just se, niin kuin tässä sitaatissa todetaan, että se on se haaste, se on se vaikeus, koska meillä on aika paljon myös niin kuin koulutuksesta perinteisesti lähdetty siitä, että ammattilainen löytää ne ongelmat ja ymmärtää ne ja etsii ne. Ja niin kuin opetettu siihen, että ammattilainen näkee ne. Miten ne tavoitteet tehdään ja asetetaan. Ja tavallaan tästä ajattelusta siirtyminen siihen, että tehdään yhteistyötä ja se asiakas on siinä niin kuin keskiössä olennainen kumppani, niin se on ajatuksen tasolla ehkä vielä helpompi kuin sitten niin kuin käytännön toiminnassa. Siinä on vielä se seuraava steppi. On aina meidän hyvä muistaa, että tämä on kaikkien asia. Tämä ei ole mikään projekti, jonka voi suorittaa tai tehtävä, joka vedetään raksi yli. Nyt on niin kuin tämä osuus hoidettu, että semmoinen niin kuin horisontaalinen koko ajan mukana tuleva asia, joka koskee sekä niin kuin sitä johtoa, mutta myös niin kuin työntekijöitä ja asiakkaita molempia. Se on koko organisaation yhteinen. Me ollaan siinä hankkeessa, missä nyt viimeksi olen toiminut tämmöinen sote-ammattilaiset asiakasosallisuuden osaajiksi, niin on siinä kuvattu tämmöinen asiakasosallisuuden talo, joka toivotaan, että se on semmoinen yksi jäsentämistapa, joka organisaation toimintakulttuurina tätä asiakasosallisuutta ehkä avaisi ja niin kuin auttaa sitä jäsennystä. Tämä on iteroitu semmoisesta viime hallituskauden
kärkihankkeessa, jossa mietittiin semmoista niin kuin porrasmallia. Ja siinä porrasmallissa niin sen taustat oli pitkälti siellä samat kuin tämä Einsteinin 69 vuoden tikapuumalli, mikä on varmaan monelle tuttu ja olette nähnyt sen, jossa niin kuin ala-askelmalla on tämmöinen niin kuin manipulointiterapia, josta sitten noustaan ylemmäs ja ylhäällä on sitten se valtaistunut kansalainen, jolle on annettu niin kuin siirretty se valta ja hän on niin kuin ikään kuin kontrollissa. Siinä on tiettyjä haasteita siinä ikään kuin vallan siirrossa ja se herättää jonkin verran niin kuin epäluuloa ja vastustusta, näin me olemme ainakin huomanneet. Eli talomallissa on pyritty eroa tämmöisestä portaista ja nousevasta, niin kuin ikään kuin pitää stepin päästä nousta eteenpäin, päästä ylemmälle tasolle. On lähdetty siitä, että toi asiakkaan osallisuus siihen omaan palveluun on ikään kuin se kivijalka, se perusta, minkä päälle kaikki rakentuu. Ja niin kuin, siinähän on tärkeää se itsemääräämisoikeus, varsinkin haavoittuvassa asemassa olevien asiakasryhmien kohdalla, miten se sitten käytännössä niin kuin asiakastyössä voi toteutua. Mutta sen päällä sitten organisaatiossa niin kuin on näitä kerroksia, ja kerroksissa voi mennä hissillä edestakaisin ja liikkua. Ei niin kuin ole olennaista, että edettäisiin tasolta toiselle, vaan on tärkeää, että nämä niin kuin asiakasosallisuuden keinot ja muodot toteutuu samanaikaisesti monella tasolla, monimuotoisesti ja myös monikanavaisesti. Ja tässä on nyt otettu tämä palautetaso vuoropuhelupalveluista, yhteiskehittäminen koulutettujen tai perehdytettyjen kokemusasiantuntijoiden tai vertaistoimijoiden kanssa, ihan kuin semmoinen tavoitteellinen yhteiskehittäminen. Ja sitten myös tämä yhteistuotanto, jotta ehkä on sitten vähiten vielä Suomen niin kuin sote-palvelujärjestelmässä, mutta onhan meillä niin kuin kokemusta myös tämmöisistä yhteistyössä tuotetuista palveluista, yhteisvastaanotoista ja sen tyyppisistä. Ja sitten tuolla talon vintillä on toi strategiaohjelma, se ikään kuin yhteinen arvopohja, joka nivoo sitä organisaatioiden toimintaa yhteen. Tässä on niin kuin ajateltu myös, että tässä koko ajan tarvitaan sitä kiertoliikettä, että sieltä palveluiden tasolta nousee tietoa asiakkaiden ja henkilöstön niin kuin tarpeesta ja sitä ymmärrystä sieltä, että mitkä ne tarpeet on tänne strategiatasolle. Ja siis sitten tavallaan sieltä myös välitetään se ymmärrys, että minkälaista asiakaskokemusta organisaatio toivoo ja haluaa ja mihin ne pyritään. No, pikkusen muutamilla esimerkkeillä käyn näitä nyt läpi. Tuossa omassa palvelussa ehkä siinä niin kuin taustalla on ollut semmoinen pidempi ymmärryksen ja käsitteiden muutos ja sen asiakkaan roolin muutoksen näkeminen sieltä asiakaspalvelujen kohteena ajattelusta tämmöiseen asiakas tasavertaisena vaikuttajana ja kehittäjänä. Mä en usko, että meistä kukaan ehkä ajattelee, että me vielä olemme siellä pisteessä. Mutta toivon mukaan matkalla, ja tässä on ehkä matkan varrella niin kuin nähtävissä tämmöisiä tiettyjä steppejä, mitä tässä on toteutunut, eli toi asiakaskeskeisyyden ja asiakaslähtöisyyden niin kuin, ja kun sanat ja käsitteet, niin nehän on ollut pitkällä jo varmaan niin kuin 80-luvun, 90-luvun ainakin niin kuin taitteesta, ja niin kuin sen jälkeen on sitten niin kuin siirrytty tähän ymmärrykseen siitä, että ihminen on oman elämän aktiivinen toimija, ja sitten tuli niin kuin viimeistään tuossa 2000-luvun alussa tämä kokemustiedon hyödyntäminen ja kokemusasiantuntijat, josta puhe on sitten siirtynyt tuohon osallisuuteen omassa palveluprosessissa, yksittäisiä omia palveluita laajemmin. Ja tässä ehkä niin kuin, tässä yhteistyössä niin voi tietynlaisia niin kuin asioita pohdiskella ja miettiä sitä niin kuin tätä luottamusta ja sitä, että muistetaanko kysyä olettamisen sijaan, muistetaanko katsoa toisen näkökulmasta. Nämähän on ihan perinteisiä tavallaan vuorovaikutukseen liittyviä kysymyksiä, mutta varmaan se olennainen on se, että tunnistaa sen niin kuin ymmärtämisen ja hyväksymisen eron. Voi olla eri mieltä asioista, mutta voi kuitenkin ymmärtää sitä toista. Tähän tulee mun mielestä niin tietynlainen
analogian voi miettiä moniammatilliseen yhteistyöhön, jos ajattelee asiakasta niin kuin yhtenä moniammatillisen työryhmän jäsenenä, eli meillähän on kaikilla, joilla on siitä kokemusta, niin aika hyvä ymmärrys varmaan, että siellä on paljon haasteita ja paljon niin kuin takluttavia kysymyksiä ihan kielestä lähtien ja termistöstä lähtien. Mut myös tämä, että onko ne tavoitteet sovittu yhdessä, miten se niin kuin, miten ne selvitetään ja perustellaan ne omat päätökset, onko ne ymmärrettävällä tavalla kerrottu. Aina sitten tietenkin se ajan käyttö ja se vaikuttaa niin kuin siihen luottamuksen rakentamisen mahdollisuuksiin olennaisesti, että onko siihen niin kuin tarjottu aikaa. Luottamushan ei itsestään synny, vaikka toki voimme niin kuin niin päättää, ja se on aina hyvä lähtökohta. Mutta muistutuksena myös, että pienetkin kysymykset auttaa eteenpäin. Semmoinen yksi haaste, mikä tässä on, joka niin kuin nousee usein niin kuin keskusteluissa esiin, on useita haasteita, mutta tämä nyt toi tähän. Siis tavallaan se ammattilaisten ja asiakkaiden yhteistyö on kuitenkin sen neuvottelun hakemista, sitä yhteisen ymmärryksen luomista. Et ei ole niin kuin tarkoitus tai ei ole järkevää ajatella, että ihminen saisi kaikkea, mitä hän haluaa. Ja just mä oon saanut tämän kommentin, että eihän asiakas voi tilata palvelua niin kuin pizzaa. Niin ei tietenkään voi, ja siihen ei niin kuin, se ei ole se pyrkimyskään, vaan niin kuin, että yhdessä käydään läpi. Ja se tarve ei sinänsä tarkoita yksittäisen henkilön kokemaa tarvetta siihen, niin kuin subjektiivista tarvetta johonkin tiettyyn palveluun, vaan niin kuin se palvelutarvearviohan perustuu siihen yhteiseen arvioon ja siihen lakipohjaan, onko henkilöllä oikeutta ja tarvetta niihin mainittuihin palveluihin. Vastuu säilyy kuitenkin aina ammattilaisella, ja ammattilainen joutuu pohtimaan näitä, niin kuin kuka määrittää sitä tarvetta ja sitä saamaa palvelua, ja mihin ne niin kuin organisaation ikään kuin taloudelliset rajat ja hoitajamitoitukset ja ammattilaismitoitukset, millaisia reunaehtoja ne asettaa, ja niin kuin, ei niihin ole helppoja vastauksia aina. No sitten ne saattaa kuitenkin tuoda just tämän ajatuksen siihen niin kuin palveluiden kehittämiseen, ja että löytyy tarvetta kehittää laajemmalla tasolla palveluja. Yksi on toki tämä niin kuin ihan tämä palautetaso, jos meillä on aika paljonkin jo tuota noin kokemusta, ja tätä tehdään organisaatioissa paljon. Tässäkin on tämmöinen kansallinen yhtenäistämistyöryhmä käynnissä nyt tässä niin kuin jatkuvan asiakaspalautteen osalta. Ehkä siinä palautteiden kokoamisessa olennaista olisi muistaa se, että mitä sille tehdään ja mitä sen niin kuin perusteella muuttuu ja miten se feedback niin kuin sinne palvelun antajalle päin menee, että mitä siitä palautteesta on seurannut. Usein tätä palautetta kritisoidaan vähän siitä, että se kohdistuu olemassa oleviin palveluihin eikä niin kuin, ikään kuin luo uusia mahdollisuuksia. Tokihan se voi myös luoda niitä. No sitten toinen ehkä lähestymistapa liittyy näihin vuoropuheluun. Meillä on lakisääteisiä asiakasneuvostoja ja valtuustoja, joita ei kannata sinänsä unohtaa, että nekin on ihan hyviä työkaluja, mutta sitten erilaiset niin kuin asiakasraadit tai asiakastilaisuudet. Ja näistä on varmasti, uskoisin, että monella jo kokemusta, nämä on sairaalaympäristössä hyvinkin pitkään ollut ja tyypillisiä, ikään kuin voisi sanoa, toimintatapoja, joista niin kuin yritetään löytää niitä ehdotuksia tai palautetta palvelun laadusta ja lisätä sitä ammattilaisten osaamista ja sitä tietoa, joka ehkä saataisiin niin kuin niistä vuorovaikutustilanteista tai tämmöisistä perinteisistä palautelomakkeista. Siinäkin sitten sen, mitä itse olen näistä kuullut, niin se vetäjän rooli kyllä korostuu näissä sitten aika paljon tässä asiakasraatitoiminnassa, ja siitä, että minkä tyyppisiä asioita sinne viedään, onko ne niin kuin, esimerkiksi lomakkeita tai pasteita tai tämän tyyppisiä. No, oma tasonsa on sitten tämä, ehkä niin kuin tämä yhteiskehittäminen. Tässä on yksi nyt toi Heidi Muurisen väitöskirjassa, vaan niin kuin vilautuksena, siis tämä on sosiaalityön, sosiaalisen kuntoutuksen kehittämisryhmä, missä on lähdetty siitä, että perustetaan se ryhmä yhdessä ammattilaisten ja asiakkaiden kanssa ja pyritään aika semmoiseen tasa-arvoiseen vuorovaikutukseen. Kartoitetaan niitä kehittämistarpeita, ideoidaan ja lähdetään sitten kokeilemaan
huomattuja kehittämiskohtia tai tämmöisiä niin kuin ideoita, mitä on syntynyt. Ja tässäkin sitten ryhmä on lähtenyt myös niin kuin antamaan laajempia ehdotuksia organisaatioilla ja pitämään eri puolilla niin kuin puheenvuoroja tämmöisissä ryhmätilanteissa. No, toinen on tämä, tosiaan tämä, missä itse olen nyt viimeksi ollut mukana, niin järjestettiin tämmöisiä tiivistahtisia 4 pajan sarjoja, joissa niin kuin oli asiakkaita ja sote-ammattilaisia terveyskeskuspuolelta yhdessä miettimässä. Siinä oli tietynlainen rakenne, että pohdittiin, miten tämä ymmärretään, miten asiakkaiden osallistumistavat ja tarpeet on muuttunut, ja käytiin häiriöjä onnistumistarinoiden kautta läpi niitä tilanteita, ja sitten tehtiin pienimuotoisia kokeiluja, muutaman kuukauden pienimuotoisia kokeiluja siellä niin kuin arkityön ohessa. Eli tämmöinenkin tapa, ei tarvitse olla hirveän massiivisia ja raskaita projekteja. Ja sitten tässä pidettiin tämmöinen akvaariomenetelmällä toteutettu arviointipaja. No, sitten ehkä yksi kanssa tämmöinen erittäin tunnettu on tämä kokemusasiantuntijat ja vertaiset. Ja tässä nyt mä oon tykännyt tästä Outi Hietalan ja Rannan molempien käyttämästä kuviosta sitä hieman muokaten, mutta siis tämä minusta kuvaa hyvin sitä, että meillä on aika paljon nimikkeitä, tämä ei ole mitenkään vakiintunut kenttä, mutta se yhdistävä tekijä on se, että jonkinlainen kokemustieto ihmisellä on niistä palveluista tai siitä kuntoutuksesta tai toipumisesta, johon hän niin kuin tulee mukaan, ja myös jonkinlainen koulutus ja perehdytys. Se on ehkä silleen, siinä on hirveästi vaihtelua. Meillä on hyvin erityyppisiä niin kuin koulutuksen tarjoajia ja hyvin eri kestoisia, mutta nämä on niin kuin jollain tavalla se lähtökohta, se edellytys, ne pitää kuitenkin olla, ja tietyt semmoiset niin kuin perustoimintaedellytykset sovittuina. Mut sitten kokemusasiantuntijoilla on usein se niin kuin kaksoisrooli, että toisaalta heillä on niin kuin tämä vuorovaikutus asiakkaisiin vertaisiin, ja se vertaistuen, vertaisneuvojan rooli, ja sitten se rooli sinne ammattilaisten suuntaan, se yhteistyö ja kehittäminen. Ja näissä niin kuin, näissäkin on vähän eri nimikkeitä käytetty eri niin kuin, ikään kuin vastaanottotilanteissa, mutta tämmöisiähän on tämmöisiä kokemusasiantuntijan vastaanotoista aika onnistuneita kokemuksia. Esimerkiksi olen kuullut Helsingin kaupungin PSYK-puolelta. No, loppuun nostaisin tämmöisen ihan mietintään vähän niin kuin mukaan otettavaksi, että sitä voi pohtia, että miten niin kuin tukee eri tavoin sitoutuneiden asiakkaiden osallisuutta sekä niin kuin niissä omissa palveluissa että tässä palvelun kehittämisessä, jotka on niin kuin janan vähän tässä nyt eri päässä. Et meillähän on hyvin niin kuin palvelusta ja oikeuksista tietoisia asiakkaita ja sitten henkilöitä, jotka on monista eri syistä, niin kuin heillä on epäluottamusta aikaisempien kokemusten tai niin kuin elämän tilanteen johdosta. Ja tämähän on hyvin tilanne sidonnaista, että se on aina hyvä muistaa, että ihminenhän voi olla niin kuin joissain tilanteissa, hän ei halua hirvittävästi osallistua. Sekin on ihan niin kuin sallittava ja annettava se tila ja mahdollisuus. Että asiakasosallisuus ehkä parhaiten toteutuu tuossa jossain keskellä, eikä niin kuin näissä erilaisissa ääripäissä. Ja jätän loppuun tämmöisen mielestäni kivan sote-johtajan sitaatin. Väitän, että se on uudenlaista osaamista, miten tämä osallisuus oivalletaan. Kalvosarjan jätän teille, ja siellä on lopussa sitten linkkejä ja lähteitä, mutta kiitos omalta osalta. Suurkiitos Leinille tästä. Pidetään tästä välissä pieni paus ja palataan tähän kello 10.45. Kello löi 10.45, eli jatketaan sitten puheeksi ottamisen ja mini-intervention parissa. Eli nyt erikoissuunnittelija Saara Rapeli, ole hyvä. Joo, hei vaan kaikille.
Mulla olisi tähän alkuun pieni video, millä päästään hyvin tähän aiheeseen. Saatko Mikko sieltä sen videon laitettua alkuun? Nyt kun sä olit myöntänyt sen ongelman vakavuuden itsellesi, niin oliko siellä joku sellainen puheeksottotilanne, mikä sulla olisi jäänyt mieleen, mikä sua sitten havahdutti? No kyllä oli tuota, että olen ollut työttömänä jo jonkun aikaa 90-luvulla ja alkoholiongelma oli pahentunut, niin se oli työvoimatoimistosta muuan ihminen. En muista hänen, oliko hän terveysalan ammatti-ihminen vai sosiaalialan ammatti-ihminen, niin hän sanoi mulle niinku suoraan siinä, että sä kuolet taikka joudut niinku hullujen huoneelle, jos et lopeta juomista. Ja se pysähdytti, kun puhuttiin suoraan asioista oikealla nimillä. Ja hän sitten rupesi hommaamaan mulle hoitopaikkaa, että otti sydämen asiaksi ja rupesi rinnalla kulkijaksi. Ja hänelle on tosi kiitollinen vielä tänäkin päivänä, että niinku hommas hoitoon A-klinikalle ja sitten päihdehoitoon tuonne Järvenpään sosiaalisairaalaan. Oliko muissa kohdissa siellä sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisia, niin että olisi tiennyt, että ne on varmasti jompaa kumpaa ryhmää, niin, jotka olisi missään vaiheessa näiden vuosien aikana ottanut sinulle puheeksi tuon asian? No eipä kyllä tule mieleen, että sitä on niinku ihmetellytkin jälkikäteen, että se silloin ei ainakaan siinä vaiheessa ollut yleisenä käytäntönä nähtävästi kysellä niinku terveystarkastuksia. Pitäisi niin kuin äärettömän tärkeänä, että aina kun terveys- tai sosiaaliala ammatti-ihminen tapaa uuden ihmisen, että kysyisi myös päihdekäytöstä. Että päihdekäyttö ei näy ulospäin kuin vasta ihan siinä ongelman niin kuin loppuvaiheessa, että niin kuin helpompi olisi hoitaakin sitten ja saada apua, kun tulisi varhaisessa vaiheessa niin kuin huomatuksi. No niin, tässä tosiaan Hannu hienosti kiteyttikin, mistä on kyse tässä minun puheenvuorossa ja siitä, kuinka tärkeä tämä puheeksiotto on. Minä olen tosiaan Rapelin Saara ja erikoissuunnittelija täällä THL:llä. Tosiaan mun tehtäviin kuuluu ehkäisevä päihdetyö ja mielenterveyden edistäminen. Ja ehkäisevään päihdetyössä on yhtenä painopisteenä tosiaan tämä puheeksiotto ja mini-interventio ehkäisevään päihdetyön toimintaohjelmassa. Ja juuri julkaistussa päihde- ja riippuvuusstrategiassa myöskin korostetaan tätä ehkäisevän päihdetyön roolia. Niin tämmöinen taustatus myöskin tällä asialla. Mutta tosiaan mennään vähän purkamaan tarkemmin tätä, että mistä on kyse, ja voit mennä siihen seuraavaan diaan ja siihen, että minkä takia tämä puheeksiotto ja mini-interventio kannattaa. Niin tosiaan Hannukin siitä juuri äsken puhui, että se on erittäin tärkeää ja sillä pystytään ehkäisemään niitä ongelmia jo vähän varhaisemmassa vaiheessa. Ja voit pistää menemään sinne ne alakohdat myöskin ihan suoraan, ei tarvitse odotella mun vinkkejä. Ja myöskin niin kuin Hannukin tuossa videolla hienosti sanoi, että se ei näy välttämättä ulkoapäin ollenkaan siitä henkilöstä, että onko jollakin ihmisellä mahdollisesti päihteiden kanssa ongelmia. Ja hyvin usein ikävä kyllä myöskään ihminen itse ei välttämättä tunnista sitä omaa käyttöä tai käyttäytymistä ongelmaksi. Ja sen takia siitä on tärkeää myöskin keskustella. Yleensä työntekijöillä voi olla sellainen näkemys, että tämä otetaan jotenkin huonosti vastaan tämä puheeksiotto. Mutta kuitenkin on todettu, että tämä puheeksiotto otetaan myönteisesti vastaan, mutta tietysti siinä on tärkeää, että millä tavalla se asia otetaan puheeksi. Ja tosiaan tämä puheeksiotto on ihan normaalia kartoitustyötä, mikä kuuluu kaikille sosiaali- ja terveysalan ammattilaisille, mutta myöskin muissa tehtävissä asiakkaita kohtaaville. Esimerkiksi nuorisotyö, puolustusvoimat ja työllisyyspalvelut.
Ja tässä on tärkeää, että ketään ei leimata, ketään ei poimita erikseen, että no niin, nyt sinä siellä, sinun kanssa otetaan nyt nämä päihteet puheeksi, vaan se kuuluu ihan kaikille. Oli sitten mitä tahansa sukupuolta tai ikää tai muuta. Ongelmat ikävä kyllä voi olla yhteenkietoutuneita ja päihde- ja mielenterveysongelmat esimerkiksi kulkee valitettavan usein käsi kädessä. Lisäksi myöskin näissä puheeksiotoissa on tärkeää huomioida tupakointi, haitallinen rahapelaaminen, huumausaineet ja alkoholin käyttö. Hirmu usein nämäkin saattaa nivoutua yhteen. Minkä takia myöskin kannattaa tämä puheeksiotto ja mini-interventio siinä, on se, että se on tutkitusti toimiva menetelmä. Noin 1/10 neuvontaa saaneista riskikäyttäjistä tai alkoholia haitallisesti käyttävistä on siitä saaneet apua ja on pystynyt joko siirtymään kohtuukäyttöön tai lopettamaan. Ja se kannattaa myöskin sen vuoksi. Mennään eteenpäin. Tässä on tämmöiset ihan selkeät peruspalikat, että mitä se puheeksiotto ja mini-interventio sisältää. Se sisältää sen puheeksioton, missä kysytään tästä asiasta. Tunnistetaan ne riskit ja mahdolliset ongelmat. Ja tähän kannattaa hiukan paneutua ja selvittää ja tehdä taustatyötä sen suhteen, että tiedetään, että minkälainen määrä alkoholin käyttöä esimerkiksi on jo riskikäyttöä. Niin sitten osataan havainnoida sitä, että tarviiko henkilö mahdollisesti hoitoon ohjausta vai voisiko sitä muutosta hakea, jos siellä tarvitaan sitä muutosta, niin sellaisella ihan lyhyellä keskustelulla ja asioiden läpikäymisellä. Tärkeää tässä on myöskin sitten se, että kun nämä keskustelut on käyty, niin ei jätetä sitä asiaa siihen, vaan siihen myöskin sitten palataan. Ja Hannun kertomuksessa tämä työllisyyspalveluiden henkilö oli lähtenyt ihan rinnalla kulkemaan sen asian kanssa. Se ei välttämättä tarvitse ihan niin vahvaa, mutta on tärkeää huomioida, että kysytään vähän sen jälkikäteen, että miten menee ja miten on edistynyt. Mennään eteenpäin. Vähän tarkemmin mini-interventio tämmöisenä käsitteenä voi olla, että ei ole ihan tuttu, mutta se tarkoittaa lyhyt neuvontaa, mikä on tässä puheeksioton yhteydessä. Käydään semmoinen lyhyt keskustelu siitä aiheesta. Ja varsinkin, jos ilmenee siinä puheeksioton yhteydessä, että siellä on jotain semmoista, mitä kannattaisi vähän tarkemmin keskustella. Klikkaa vaan siitä. Ja tässä myöskin on oleellista se, että kuka tahansa voi tehdä puheeksiottoa ja mini-interventiota, ja se on helposti nivottavissa siihen muuhunkin perusasiakastyöhön, että se ei ole semmoinen erillinen iso prosessi, mihin tarvittaisiin hirveästi taitoa ja kokemusta tai vaikka joku erityinen tutkinto, vaan että se hyvin sopii sinne muuhunkin mun asiakastyön lomaan. Ja tosiaan, niin kuin aikaisemmin jo mainitsin, niin se on toimivaksi todettu malli. Mennään vaan eteenpäin. Joo, ja tosiaan tämä on erittäin oleellista, että sitä tehtäisiin jo aikaisessa vaiheessa, ennen kuin niitä vakavia ongelmia tulee tai mahdollista riippuvuutta, koska myöskin silloin se muutos on vielä helpompaa. Ja myöskin, jos otetaan huomioon se, että kuinka paljon erilaiset hoitokustannukset on kuntoutuksissa ja laitoshoidossa, katkaisuhoidoissa, niin on se yhteiskunnallisesti sekä henkilölle itselleen ja läheisille halvempaa ja edullisempaa, että näihin asioihin ajoissa puututtaisiin. No niin, sitten eteenpäin. Tässä mini-interventiossa auttaa, että käytetään tämmöistä menetelmää, jota kutsutaan motivoivaksi neuvonnaksi. Ja tarkoitus on siinä, että vahvistetaan sitä ihmisen omaa itseluottamusta ja käsitellään sitä asiaa yhdessä. Ei missään nimessä syyllistetä,
vaan on kunnioittava kohtaaminen ja kuunnellaan sitä asiakasta ja keskustellaan siitä asiasta sen kanssa. Tähän sopii hirveän hyvin tämä, mitä Leini puhui aikaisemmin siitä asiakkaan osallisuudesta, että tässä asiassa ollaan samalla puolella ja yhdessä mietitään sitä, että mitä voidaan tehdä ja niitä keinoja ja tavoitteita, eikä semmoista vastakkainasettelua tai ylhäältä alaspäin ohjaamista. Ja tässä on hirmu tärkeää tässä niin kuin motivoivassa neuvonnassakin, että keskitytään siihen asiakkaaseen, että siihen ei silloin oteta sitten jotain muita elementtejä, vaan keskitytään siihen henkilöön ja tuetaan häntä. Ja todennäköisesti tämmöisellä niin kuin motivoivan neuvonnan elementeillä niin pystytään keskustelemaan monesta muustakin asiasta ja puheeksi ottamaan myös muita semmoisia tärkeitä asioita, mitä kokee siinä asiakassuhteessa, mitä on hyvä käsitellä. Mennään eteenpäin. Tässä sain Vaarauksen Johannalta otteen sieltä IPSin ammatillisesta profiilikartoituksesta, ja siellä onkin just näitä hyviä selkeitä kysymyksiä siihen liittyen, että miten tämä alkoholin käyttö ja huumausaineiden käyttö voitaisiin ottaa puheeksi. Ja nämä on ihan tosi hyviä peruskysymyksiä, mitä tässä on jo valmiina. Eli käytätkö alkoholia? Siihen voi ottaa myöskin mukaan sen, että ihan nimeä, että esimerkiksi olutta tai viiniä, koska joskus jonkun mielestä olut, vaikka niin ei se nyt ole alkoholia, pelkästään tiukat viinat on alkoholia ja muuta, että niitä voi nimetäkin. Ja ihan pyytää myöskin, että jos juo, niin se mainitsee myöskin ne pienetkin määrät, myöskin ne, jolloin on omasta mielestänsä ihan vaan vähän ottanut. Tähän voi myöskin pohtia sitä, että näissä 3 kysymyksen pienissä kyselyissä myöskin kysytään sitä, että kuinka usein ottaa enempi kuin 6 annosta. Että jos on hirmu usein semmoista niin kuin yli 6 annoksen menevää käyttöä, niin silloin mitä todennäköisemmin tarvitsee kyllä niin kuin jonkin sortin ohjausta ja neuvontaa. Ja tosi hyvä, että tässä on myöskin nämä kysymykset liittyen huumausaineisiin. Mennään vaan eteenpäin. Sitten tässä on tämmöinen hieno häkkyräkuvio siitä, että mitä se voi olla se, että liitetään siihen perustyöhön se varhaisen puheeksioton ja mini-intervention prosessi. Että vaikka tämä on niin kuin selkeä, helppo malli, niin kannattaa ehkä kuitenkin miettiä siellä omassa työyhteisössä, että miten se nivotaan siihen perustyöhön. Ja tässä on yksi tämmöinen kaaviomalli siitä, että kuinka niin kuin missä tahansa perus- ja työterveyshuollossa, sosiaalihuollossa, erikoissairaanhoidossa ja tosiaan niin kuin missä tahansa työllisyyspalveluissa, nuorisopalveluissa, puolustusvoimissa otettaisiin alkoholi, tupakka, nikotiinituotteet, haitallinen rahapelin pelaaminen ja huumausaineet puheeksi. Ja se, että kun sitä on kysytty ja selvitetty, että onko siellä riskiä vai ei ole riskiä, niin sitten, että miten siitä sitten jatketaan, että tarviiko suoraan auttaa johonkin hoitoon tai muuhun tukipalveluun, esimerkiksi A-klinikalle tai päihdepoliklinikalle. Ja miten se sitten toteutuu siinä, että pystytään kuitenkin jossain määrin seuraamaan, että pääsee sinne palveluihin ja miten ne lähtee siellä etenemään. Ja sitten jos taas on jonkin sortin riskikäyttöä ja haluaako siihen muutosta, että miten siinä sitten voidaan neuvoa ja tukea. Klikkaa vaan siihen ne kohdat. Niin tärkeä miettiä sitä, että ketkä se tekee sitä puheeksiottoa, että
että jos on moniammatillinen tiimi, että ottaako kaikki vuorotellen vai onko siellä joku henkilö, joka aina sitten käy sen prosessin läpi ja miten siitä sitten aina etenee vaihe vaiheelta ja missä vaiheessa. Että se on hyvä, että siellä on siellä omassa työyhteisössä selkeät ohjeistukset siitä. No niin, sitten seuraavat. Ja vielä tämmöisiä asioita, mitä siinä voi ottaa siinä prosessissa huomioon, että miten se ohjaus niihin palveluihin ja mahdollisesti ihan vierotuspalveluihinkin tapahtuu. Miten kirjataan asiakastietojärjestelmiin, onko kuinka monta järjestelmää on mahdollisesti käytössä ja kirjataanko jokaiseen. Ja olisi tosi mahtavaa, jos käytettäisiin näitä rakenteisen kirjaamisen malleja. Ja sitten, että miten seurataan ja myöskin se on tärkeää huomioida, miten se ammattilainen saa siihen tukea, siihen prosessiin, että saa työaikaa ja koulutusta ja muuta tukea. Mennään vaan eteenpäin. No niin, tässä sitten on paljon erilaisia tuki- ja tietosivustoja, mistä saa apua tähän puheeksiottoon ja mini-interventioon, ja voin suositella tässä ensimmäisenä tämmöistä otapuheeksi.fi-sivustoa, jossa on A-klinikkasäätiön täysin avoin kurssi, jossa voi käydä kurssin siitä näkökulmasta, että miten asiakkaan kanssa otetaan päihteet puheeksi, mutta siellä on myöskin toinen kurssimuoto, missä on, miten esimies voi ottaa työntekijän kanssa päihteet puheeksi. Ja se on ihan täysin ilmainen ja kaikille saataville. Sitten on olemassa näitä erilaisia apuvälineitä ja testejä, esimerkiksi audit-testi, mitä yleensä käytetään, ja myöskin tämä kolme kysymystä, mitä yleensä ensimmäisenä käytetään, että juoko alkoholia, kuinka usein ja kuinka paljon, niin ne löytyy tosi hienosti tuolta Päihdelinkin kautta. Sieltä voi käydä itsekin tekemässä niitä testejä. Sitten tästä niin kuin huumausaineiden puheeksiotosta. Tässä ihan muutama vuosi sitten on ollut tosi hyvä EHYT-hankkeen kannabisinterventio. Ja siellä tehtiin tämmöinen kattava kasvi. Opas, missä käsitellään sitä, että miten kannabiksen käytön voi ottaa puheeksi ja miten siitä aiheesta voi keskustella. Ja se on tosi hyvä, kannattaa siihen tutustua. Sitten otin tähän myöskin mukaan tämän tupakasta vieroituksen mini-intervention. Ja ihan silläkin näkökulmalla, että kuinka usein tulee kysyttyä, että haluatko lopettaa tupakoinnin tai jonkun nikotiinituotteen käytön. Ja kuinka usein tulee puhuttua siitä, että siihen on saatavilla erilaisia apuja, tukimalleja. Että sekin on sellainen asia, mitä ei välttämättä tule ajatelleeksi, että joku ehkä haluaisikin lopettaa. Rahapelaamisesta on myöskin paljon hienoja materiaaleja ja tuossa on yksi materiaali siihen, miten rahapelaamisen voi ottaa puheeksi. Ja sitten myöskin, kun aikaisemmin puhuin tästä motivoivasta neuvonnasta, niin siitä löytyy paljon lisätietoa ja sitä kannattaa hyödyntää, että miten sitä voi käyttää myöskin ehkä niin kuin muiden asioiden käsittelyyn ja ehkä jossain määrin myöskin siihen asiakasosallisuuteen, että millä tavalla tehdään näitä asioita yhdessä ja miten niistä keskustellaan ja miten huomioidaan sitä asiakasta siinä yhteisessä vuorovaikutuksessa. Sitten voidaan mennä eteenpäin. Meillä THL:llä on erittäin paljon tehty erilaisia julkaisuja ja tukimateriaaleja. Ja jos klikkaillaan ne siihen ne linkit ja vinkit, niin näitä esitteitä on olemassa tosiaan, jos jonkunlaiseen puheeksiottoon ja tukeen, myöskin rakenteiseen kirjaamiseen. Ja tästä voisin ihan
Voi mennä siihen seuraavaan sivuun. Että kun lähdette perehtymään tarkemmin siihen puheeksiottoon ja mini-interventioon, niin voisin suositella tosiaan sitä kurssia, minkä aikaisemmin sanoin, mutta myöskin tässä on tämä meidän THL:n puheeksiottosivut, eli thl.fi/puheeksiotto, niin sieltä löytyy suurin osa näistä kaikista materiaaleista ja tiedoista, ja sinne kannattaa ehdottomasti mennä piipahtamaan, niin sieltä saa lisätietoja, ja sieltä löytyy myöskin näitä muita materiaaleja, että kun lähtee siihen puheeksiottoon, niin kannattaa myöskin tutustua näihin niin kuin, alkoholin aiheuttamiin riskiin, jotta myöskin saa tukea siihen omaan puheeksiottoon, niin siihenkin löytyy hyvät tiedot ja vinkit tuolta sivuilta ja myöskin näistä dioista, jotka saatte sitten sieltä, mihin Johanna ne laittaa sitten teille jakoon. Joo, mutta itse asiassa taisin varmaan niin pikaisesti käydä läpi nämä kaikki diat ja asiat, että tässä saattoi jäädä vähän aikaa ylikin. Kiitos. Onko sinne tullut jotain kysymyksiä? Tänne on tullut kyllä, joo. Eli tähän varmasti Saara osaa vastata ja sitten Helka voi sitten itsin osalta ehkä täydentää. Eli tällainen kysymys on tullut, että millaisia puheeksiottoja ja mini-interventiotilanteita IPS-työhönvalmennuksessa työhönvalmentaja saattaisi kohdata? Ja millaista tietoa ja tukea voisi tarjota, jos päihteiden käyttöä TMS tulee esiin? Ja olisiko ammatillisessa profiilissa hyvä kysyä vielä erikseen tupakoinnista tai rahapelaamisesta? Jos Helkka sanoo tästä, että millaisia tilanteita mä voisin arvioida, että voisi tulla eteen, niin kyllä nämä Saaran mainitsemat päihteiden käyttö ja tupakointi, rahapelaaminen varmaan on ihan niin kuin ensimmäisiä, mutta että voi olla sitten, että olisi tarvetta nostaa esiin esimerkiksi henkilökohtaiseen hygieniaan liittyviä asioita, mutta Saara on varmaan se ammattilainen vastaamaan, että miten näitä asioita kannattaa nostaa esiin. No, ehkä voin mainita sen, että kun teillä on nämä peruskartoitukset, missä käydään läpi näitä ihan perusasioita muutenkin, niin siinä samassa yhteydessä ja ihan mainita se, että nämä käydään joka ikisen kanssa läpi, että nämä kuuluu tähän peruskartoitukseen, että kysytään, että käyttääkö alkoholia ja kuinka paljon ja jos käyttää ja aika paljon, niin sitten myöskin vähän niitä haittoja ja sitten siitä, että jos sitä päihteiden käyttöä on, niin sitten ja jos henkilö itse kokee, että siitä ei ole mitään haittaa siihen omaan arkeen, niin sitten vähän lähtee sieltä käyttämään niitä materiaaleja, että minkälaisia terveydellisiä vaikutuksia on ja miten kuitenkin, jos on ne suurkulutuksen riskirajat, että sillä kuitenkin on niitä vaikutuksia, lähteä keskustelemaan niistä ja vähän ehkä kysellä, että onkohan niin kuin joku läheinenkin saattanut joskus mainita jotain. Mutta tosiaan se on semmoinen niin kuin prosessi sitten lähteä sitä mini-interventiotakin käymään läpi, että suosittelen ehdottomasti käymään, ne ei ole pitkiä kursseja, niin käymään ihan läpi sen kurssin, niin siitä saa varmasti semmoista vahvuutta ja varmuutta siihen, että miten sitä puheeksiottoa kannattaa ottaa siinä omassa tehtävässä, että suosittelen niitä kyllä kovasti. Mitä sitten, jos ajatellaan ihan tälleen palvelukokonaisuuden näkökulmasta, niin mihin sitten ohjataan henkilö sitten, kun jos selviää, että tällaista niin kuin tukea on, niin joo, jokaisesta kunnasta tarvetta on. Jo. Niin, jokaisesta kunnasta löytyy päihdepalvelut ihan julkisesta palvelujärjestelmästä riippuen kunnan koosta, että onko se nivottu sinne terveysaseman palveluihin mahdollisesti vai onko se sitten niin kuin ihan oma
palveluyksikkönsä, että isommissa kaupungeissa on omat päihdepalvelut. Ne on joko päihdepoliklinikoita tai A-klinikoita yleensä. Ja sieltä sitten siellä on yleensä tämmöisiä vastaannottoja ilman ajanvarausta, jonne esimerkiksi voi mennä suoraan kävellä matalalla kynnyksellä. Tai sitten ihan niin kuin puhelimitse ottaa yhteyttä. Joskus, jos tuntuu siltä, niin kannattaa ehkä sen asiakkaan kanssa yhdessä soittaa sinne ja kysyä, että mitäs nyt kannattaisi tehdä ja mihin kannattaisi mennä. Että se ehkä niin kuin, tuo luottamusta ja semmoista yhteistä tekemistä siihen, jos asiakkaan kanssa yhdessä sen tekee, eikä niin, että jättää sen asiakkaan itse hoitamaan sitä asiaa. Mutta tokihan puolesta ei pidä tehdä, mutta yhdessä. Kiitoksia. Mulle tuli tällainen asia mieleen, että jos kun tosiaan niin kun puhutaan nyt osallisuudesta ja siitä, että asiakkaan niin kun toiveiden pitäisi näkyä selkeästi siinä niin kuin asiakasprosessissa, niin jos asiakas suuttuu tai selkeästi se on sellainen herkkä asia ja hän niin kuin blokkaa sen, että ei näistä niin kuin asioista puhuta, niin olisiko sulla siihen jotakin välineitä, että miten ammattilainen siinä kohtaa sitten reagoi tai toimii. Et kenties sellainen reaktio voikin kieliä oikeastaan tarpeesta, mutta jos asiakas ei ollenkaan toivo näitä teemoja käsiteltäväksi. No toki niin kuin se painotus taas siihen, että se ei ole mitenkään kohdennettua siihen juuri kyseiseen yksilöön, vaan että se tehdään kaikille ja kaikilta kysytään, että se on sillä tavalla ei ole niin kuin henkilökohtaista. Mutta myöskin teillä on ne omat prosessit, mihin voitte tukeutua. Teillä on se ammatillinen profiili, johon se kuuluu. Ja siihenkin voi tukea, että se kuuluu teidän prosesseihin, käydä ne asiat läpi. Ja myöskin ehkä tuoda sitä, että tästä on hyötyä. Ja tämä on niin kuin tärkeää sen työllistymisen, kuntoutumisen ja hyvinvoinnin kannalta. Ja sen takia niitä kysytään. Ja että onko siihen joku syy, miksi suututtaa, että tarkoitus ei ole millään tavalla niin kuin, toisen henkilökohtaista elämää tonkia tai mitään muuta vastaavaa. Että mahdollisimman avoimin kortein ja kuulostella sitä, että tokihan, että jos ihmisellä on muutenkin huono päivä ja kaikki muutenkin suututtaa, niin sitten miettiä, että onko se oikea päivä siihen asiaan paneutua vai että kannattaako niin kuin miettiä, että on semmoinen ajankohta, että molemmilla on hyvin aikaa siihen keskittyä. Joo, hyvä neuvo. Tässä kysymyksessä esitettiin, että ammatilliseen profiiliin voisi kenties lisätä vielä kysymykset tupakoinnista tai rahapelaamisesta, niin pistetään tämä harkintaan. Hyvä kommentti. Joo. Ja täältä niin kuin ehkäisevän päihdetyön puolesta suosittelen sitä myöskin lämpimästi. Ja tupakointi ja nikotiinituotteet ihan kokonaisuudessaan, että sinnehän liittyy myöskin nuuska ja sähkötupakka ja sen semmoiset. Aivan, kyllä vain. Tulisiko lisää kysymyksiä ja kommentteja Saaralle? Toi Hannun video, mistä nähtiin palanen alussa, niin se on myöskin siellä thl.fi/puheeksiotto-sivustolla, että jos haluaa palata siihen tai haluaa näyttää sen vaikka jollekin muulle tai omassa työryhmässä katsoa sitä, niin ne on siellä myös olemassa. Joo, hyvä tietää. No niin, täältä tuli. Joo. Kysymys koskien peliriippuvuutta. Miten näette peliriippuvuuden palvelupolun toimivuuden? Onko sulla Saara peliriippuvuuksista? Peliriippuvuutta myöskin hoidetaan näissä päihdepalveluissa
yleensä. Ja on olemassa täällä pääkaupunkiseudulla peliklinikka. Ja sitten on tämmöinen peluuri, mikä on ihan tämmöinen puhelimitse tehtävä tämmöinen peliriippuvaisten hoitomalli. Ja muistaakseni ja ymmärtääkseni se on aivan avoin niin kuin kansallisesti, että se ei ole pelkästään täällä pääkaupunkiseudulla. Mutta että kyllä niin kuin apua ja tukea saa kaikilta päihdepoliklinikoilta ja päihdepalveluista, mutta tosiaan täällä pääkaupunkiseudulla on vielä nämä erityispalvelut. Mutta kannattaa käydä siellä peluurin ja peliklinikan ja myöskin THL:n rahapelaamiseen liittyvillä sivuilla. Siellä on paljon tietoa asiasta. Meillä on THL:ssä ihan oma tiiminsäkin liittyen rahapelaamiseen. Kyllä. Ja itse asiassa nyt tuli mieleen, että heillä on myöskin verkkokursseja, jotka kannattaa käydä tsekkaamassa, että sieltä voi löytyä tosi hyviä verkkokursseja liittyen tähän. Hyvä, tosi hyvä tietää. Me ollaan saatu paljon resursseja, paljon on materiaaleja ja kursseja tarjolla. Se on erinomaista. Hienoa. Okei, me päästetään Saara sitten jatkamaan päivää. Ja otetaan tähän väliin vielä myöskin paussi niin, että palataan 11.30, eli vähän päälle 10 minuutin paussi, käykää jalottelemassa, niin sen jälkeen kuullaan Fanni Lauran kokemusasiantuntijuudesta. Kiitos Saaralle. Kello on 11.30, eli jatketaan sitten. Eli nyt seuraavaksi kuullaan kokemusasiantuntijan puheenvuoro Fanni Laura Mäntylältä, joka on oman kokemustaustansa herättelemänä kouluttautunut mielenterveys- ja päihdetyön työntekijäksi ja hän työskentelee järjestökentällä. Ole hyvä, Fanni Laura, mielenkiinnolla kuulemme kokemuksiasi. Kiitoksia. Tosissaan, mun nimi on Fanni Laura Mäntylä, on 2010-luvun alussa sairastunut itse masennukseen ja työuupumukseen, vaikka tietenkään työuupumusta ei lasketa sairaudeksi siinä mielessä kuin masennusta, mutta kyllä se on myös kysymys vähän, että kumpi tuli ensin, työuupumus, masennus vai miten ne vaikuttavat toisiinsa. Mulla meni oikeastaan koko viime vuosikymmen siihen, että toivon takaisin ja ehkä uudenlaiseksi minuksi, ja nyt olen palannut työelämään myös. Olen tosissaan kouluttautunut media-assistentiksi ja nyt sitten viimeisimpänä mielenterveys- ja päihdetyön ammattitutkinnon ihan sen takia, että ymmärrän sitä omaa kokemusta, mutta sitten pystyn peilaamaan myös siihen, miten ammattilaiset näkevät asian ehkä ja miten, miten asioihin voisi vaikuttaa, kun on tavallaan samat sanat, mitä käytetään. Mä tein pieniä muistinpanoja noista edellisistä esityksistä ja mä voisin niiden kautta lähteä kertoa omia kokemuksia ja mitkä niissä sillä resonoi mulle. Tuosta Leiniltä mä katsoin heti ensimmäisissä dioissa oli tämä THL:n määritelmä, että asiakas osallistuu ja kokee vaikuttavansa palvelujen kehittämiseen, suunnitteluun, tuottamiseen ja niin edespäin. Ja siinä kohtaa heti tuli pieni allerginen reaktio, että mikä tämä on, tämä kokee vaikuttavansa, miksi ei voida sanoa, että asiakas vaikuttaa. Eli periaatteessa tämä on sellaista sanojen kanssa pelaamista, mutta toisaalta sitten mietin sitä heti, että kyllä se aina etäännyttää, kun käytetään, että kokee vaikuttavansa, kokee tuntevansa, kokee saavansa jotain. Sen sijaan, että sanotaan, että hei, tämä on tarkoitus, että asiakas saa tästä jotain. Tällaisia pieniä huomioita. Mun mielestä se osallisuuden viitekehys on tosi hieno. Siis
on tosi tärkeää, että on eri tapoja olla osallisena ja erilaisia keinoja vaikuttaa siihen oman hoidon kulkemiseen, ja tavallaan se myös sitouttaa sitä henkilöä siihen hoitoon, kun kokee oikeasti, että on siinä samalla puolella sen toisen kanssa. Mä mietin omaa kokemusta, että silloin 2010, kun mä oon sairastunut, niin mähän oon ollut erittäin huonossa kunnossa. Eli mä sinnittelin työelämässä ja mä omilla vaatimuksillani oikeastaan uuvutin jopa itseäni siinä mielessä, että kun olin nuori ja olin kokematon ja olin ilman koulutusta, niin sitten halusin vielä jotenkin näyttää, että ainakaan tämän takia en olisi yhtään huonompi. Ja sitten ne omat vaatimukset oli itselle tosi kovat. Siinä vaiheessa, kun sitten pääsin kesälomalle, eli tuli tällainen pakkobreikki siihen tekemiseen, vaikka mulla jo oli kontakti ihan sen huonon olon takia, niin siinä vaiheessa se romahdus tuli oikein kunnolla, ja sitten alle kuukauden päästä siitä olin ekaa kertaa osastolla. Mä mietin, että nykyään kun puhutaan paljon siitä tavallaan asiakkaan vastuusta ja siitä omasta motivaatiosta ja muusta, niin se olisi ollut kyllä todella vaikeaa siinä kohtaa motivoida itse itseäni motivoitumaan tai haluamaan niin kuin parantua, kun mulla ei ollut niin kuin käytännössä siitä omasta itsearvosta kauheasti tuntemusta. Eli siinä kohtaa oli tosi tärkeää, että se vastuu ikään kuin oli jollain muulla, ja mä saatoin olla niin kuin tavallaan siinä hoidossa. Joku sanoi, että nyt sun pitäisi tehdä näin, ja totta kai se ei ollut mua vastaan, mutta se oli myös sellainen, että mä saatoin antaa sitä vastuuta pois, koska se oli siinä kohtaa mulle tosi tärkeää. Myöhemmin sitten, kun aloin saada sitä omaa toimintakykyä paremmin, niin siinä kohtaa sitten tietenkin sitä vastuuta myös pystyttiin siirtämään mulle takaisin, ja sitten pystyttiin myös tehdä sellaista pientä positiivista painetta siihen, että kuinka joudun tekemään ja joudun toimimaan ja pitää niin kuin toimia tietyllä tavalla, että ne niin kuin ruokailut ja muut pitää järjestää, että et voi vaan lilloa elämää eteenpäin. Mutta toisaalta mulle oli hirveän tärkeää, että tämä oli sellaista yhteisymmärrystä ja mulla oli hyvä kontakti työntekijään. Ja mä myös halusin tavallaan hänelle kertoa sen, että hei, mä pystyn tähän ja mä pystyn tähän. Oli myös tosi tärkeää, että siinä kohtaa, kun sitten tuli näitä romahduksia ja tipahduksia uudestaan, tämä kesti monta vuotta tämä prosessi, että se ei ollut mikään niin kuin suoraviivainen, niin mä sain myös sitä turvallisuuden tunnetta ja kannustusta sieltä ammattilaisilta siinä, että hei, että tämä ei ole niin kuin lopullista, tai sä et nyt palannut lähtöruutuun, vaan että sä menit pari askel taaksepäin, mutta tästä mennään taas eteenpäin. Siinä meni aika monta vuotta, että oikeasti ymmärsin sen, että ne sellaiset pykimykset eteen ja sitten vähän taakse, niin nehän sitä kokemusta just kasvatti siitä, että mikä mulle sitten sopii ja mikä auttaa mua, mikä on hyväksi mulle siinä mun toipumisessa. Musta tuntuu, että näiden kautta niin kun, ja tavallaan sen myös sen sanallistamisen kautta, että sitä sai kertoa ja sitä sai, niin kun, sai välillä purkaa sitä pahaa oloa, mutta sitten sai sitä positiivista palautetta ja sitten vähän niin kun vaadittiin siinäkin vähän sellainen tsemppi, että kyllähän sä nyt itsekin pystyt antaa itsellesi jotain tsemppiä tästä, että kun sä olet pystynyt johonkin esimerkiksi tulemaan paikalle, niin siinä oppi näkee sitä omaa arvoa. Mä mietin noita sitä talojuttua ja muuta esimerkiksi siinä mielessä, että sitten kun on ollut niin kun monessa kokemusasiantuntijana mukana, mulla meni pari vuotta sillä, että yritin pitää kaiken ihan salassa ja häpeää ja en halua kertoa, mutta siinä vaiheessa kun sitten jotenkin ymmärsin sen, että enhän mä mun diabeettistakaan häpeä. Että eihän se ole mun vika, että mä olen masentunut samalla lailla kuin diabetes, niin sitten se tuntuikin itse asiassa, se tuntui tosi vapauttavalta, että mä pystyn puhumaan asiasta niin kuin asiana. Se ei ole mikään vika minussa tai sellainen ongelma, jota pitää niin kuin hävetä. Niin sen jälkeen pääsin sitten moneen kokemusasiantuntijana mukaan ja musta tuntuu, että
Ne alkujutut en siis tiennyt, mikä on kokemusasiantuntijat. Nämähän kaikki tuli ihan uutena. Minä vaan kerroin sitä mun kokemusta, kun sitä haluttiin kuulla. Mutta ehkä se, mitä olen miettinyt nyt sitten myöhemmin, kun olen ollut tuossa järjestökentällä töissä ja muuta, on se, että minulla on tosi hyvä luottamus toipujiin, kuntoutujiin, että totta kai sieltä halutaan kuntoutua. Minulla on myös aika hyvä luottamus ammattilaisiin, eli miten ammattilaiset haluavat tehdä työtään hyvin. Ja totta kai se on niin kuin se ihmistyöhön, jos on hakeutunut, niin yleensä ihmisten vuoksi, vaikka se nyt ehkä ihan kutsumus, sellainen kutsumus kaikille ole. Mutta se, mitä niin kuin olen huomannut, että jarruttaa, on just tavallaan ne rakenteet. Eli miten se organisaatio saadaan oikeasti asian taustalle. Asiakasosallisuus ei voi olla sellaista päälle liimattua tai sanahelinää, vaan miten oikeasti se organisaatio voi toimia siinä mukana. Mä oon ollut nyt tänä keväänä tekemässä viestintää oikeastaan tuolle Kaakkois-Suomen sosiaalipsykiatriselle yhdistykselle, sellaiselle kuin LoveMe-hanke, jossa ollaan tehty toipumisorientaation viitekehyksellä tällaista käyttäjälähtöistä kokeilevaa kehittämistä eri ammattilaisten ja sitten kokemusasiantuntijoiden kautta. Ja siinä ja monessa muussa huomaa, että tavallaan jos se tuki sillä organisaatiolla on tosi hyvä, niin silloin asiat voi muuttua ja ne rakenteet voi muuttua, ne toimintatavat voi aidosti muuttua. Mutta musta tuntuu, että siinä on vielä paljon vaihtelua, että missä oikeasti on rakenteissa, kuinka pitkälle sitä viedään, miten se ymmärretään se kokemusasiantuntijuus, onko se sellainen, että tämä on pakko vai onko se sellainen, että tämä on tarve ja tämä auttaa myös meitä hoidon kehittämisessä. Mitäs sitten? Ylipäätänsä mä mietin niin kuin mielenterveyskuntoutujaa monessa tilanteessa ammattilaisten kanssa, niin se on tosi haavoittuva tilanne, missä mielenterveyskuntoutuja on. Ja siinä toivon sitä just, että ammattilaisen painoarvo voi olla itse asiassa tosi valtasaa, eli mikäli siitä avusta jää sellainen hyvä fiilis, niin siitä tulee tavallaan kannustus myös, niin kuin, että hyvätään yhdessä, mutta se voi olla aika murskaavaa myös sitten, jos tilanne ei ole niin kuin aina positiivinen. Ja tärkeää itselle on ehkä se, että se ammattilainen aidosti haluaa auttaa. Että niin paljon kuin minullakin on hyvää kokemusta hoidossa, niin minulla on myös niitä negatiivisia kokemuksia. Esimerkiksi monta vuotta olin samalla psykiatrilla, joka kanssani teki niin kuin ihan niin kuin järjestelmällisesti, systemaattisesti saatiin asioita eteenpäin. Ja sitten siinä kohtaa, kun asiat mun mielestä oli sillain niin kuin hyvällä tolalla, niin hän sanoi mulle aika suoraan, että eihän hän usko, että minusta on siihen kuitenkaan. Ja mä mietin, että miksi hän on mua 4 vuotta auttanut asiassa, jos ei hän usko, että mä kuitenkin sit voin niinku siitä toipua. Asiakas, tuossa Leini sanoi näitä asiakas, potilas, kuntoutuja, kokemusasiantuntija, toipuja, näitähän on monia eri nimiä. Ja mun mielestä niiden kaikkien taustalla tulisi muistaa se, että se on ennen kaikkea ihminen, kenen kanssa siinä tehdään työtä. Että se on ihan samanlainen kuin sinä tai minä tai sun naapuri tai lapsi tai kuka tahansa. Että se on se ihminen, jonka kanssa siinä tehdään. Tässä IPS-hankkeessa mä mietin tätä työkykyä ylipäätänsä tai työssä olemista. Työssä oleminen, mikä monelle tuntuu, että se on rasite, että pitää tehdä töitä, niin se on myös kuitenkin oikeus ja se on osa kokonaisvaltaista hyvinvointia. Siinä on paljon muutakin kuin se itse työntekeminen. Siinä on se oma raha, mikä on oikeasti aika merkittävä juttu silloin, kun sä elät tosi pienellä tai yhteiskunnan tuella. Siitä tulee sitä merkityksellisyyttä ja itse, niin kuin itsetuntoa, mutta se on myös oikeus kuulua joukkoon. Ja mun mielestä olisikin hirveän tärkeää, että tavallaan pitäisi olla järkevää tehdä edes vähän työtä ja sillä lailla estää sitä syrjäytymistä ja osattomuuden tunnetta, kuin se, että mieluummin sitten ei tee mitään. Itsellä on ollut hyvä mahdollisuus siinä, että on pystynyt kuntoutustuen ohella palaamaan työelämään pikkuhiljaa ja sitten oikeasti näkemään, että minkä verran jaksaa ja ei liian nopealla tahdilla
mutta tunnen myös ihmisiä, jotka on samassa tilanteessa kuin minä periaatteessa kuntoutumisen kanssa, mutta he on esimerkiksi työttömyystuella, koska Kela sitten ei katso, että heillä on niin suuri työkyvyn menetys, mikä tarkoittaa, että heillä on sellainen jatkuva stressi siinä, että miten selviän, mitä pystyn tehdä, yritänkö enemmän ja sitten uuvun taas vai miten toimin. Eli tässä on niin kuin, paitsi että tässä on tätä työkyvyn valmennusta, niin saisi kyllä tehdä sen pienoisen remontin muutenkin yhteiskunnassa. Mä olen toiminut asiakasraadeissa ja kokemusasiantuntijaraadeissa esimerkiksi HUSissa. Ja se on tosi hienoa, että näitä on koko ajan enemmän. Oikeasti se asiakkaiden ja potilaiden ääni kuuluu siellä. Mä olen itse miettinyt nämä niin kuin kaksi tällaista vierekkäistä raatitoimintaa sellaiseksi, että siinä asiakasraadissa tavallaan toimitaan palautteiden pohjalta ja arvioidaan, että miten ne toimii ne nykyiset käytännöt. Ja sitten kokemusasiantuntijaraadissa lähdetään niin kuin mukaan siihen kehittämistyöhön. Ja olen saanut jakaa tämän myös sinne HUSiin. Nimittäin tämä ei ole aina selvää ihan sinne niille ammattilaisille eikä sinne ylempäänkään portaaseen, että mitä nämä oikeasti on. Monesti se tavallaan se strateginen merkitys, joka on tuotu, että nyt me halutaan tätä asiakasosallisuutta, niin se ei kuitenkaan ole selvää. Eli sitä toivoisin, että sitä mietitään niin kuin vielä enemmän, että miksi tätä tehdään ja mikä se on niin kuin se hyöty sekä sille asiakkaalle että sille niin kuin työntekijälle, mutta sit sille myös sille koko organisaatiollekin. Mun mielestä on tosi tärkeää, että näitä erilaisia vaikuttamisen keinoja on, jotta se vastuu tavallaan yksilöltä nousee niin kuin yhteisölle, isommalle porukalle. Siinä vaiheessa, kun mulla esimerkiksi tämä psykiatri sitten tölväisi, että minusta ei ole siihen toipumiseen, niin jos tämä olisi sanottu mulle vuosia aikaisemmin, niin mä olisin ehkä mennyt kotiin ja ajatellut, että miksi mä sitten yritän. Mutta tässä vaiheessa, kun se tuli siinä vaiheessa, kun mä olin aika hyvässä kunnossa, niin mä pystyin mennä ulos. Siinä kohtaa vielä mietin, että älä itke, koska hän kirjoittaa paperiin, että jos itkee, niin on sentimentaalinen, vaan että mene ulos siitä ja pyydä kynää ja paperia, kirjoita valitus. Ja se hoidettiinkin sitten tosi hyvin ja sieltä tuli kyllä sitten ylilääkäriltä soittoa, että näinhän ei voi toimia. Mutta silti, että kuinka monta kertaa siellä on muut kuullut samaa. Ja kyllä mä muistan sen, niin kuin sitten jälkeenpäin aloin miettiä, että mulla oli monta kertaa, kun mä lähdin sieltä vastaanotolta, niin mulla oli sellainen olo, että niin kuin vähän sellainen, että niin kuin mä olen huono. Hän teki kaiken oikein ja me päästiin eteenpäin, mutta aina jäi sellainen vähätelty olo, minkä mä kuvittelin, että se on ihan oikein, koska hän tietää, kun hän on lääkäri. Ja tätä niin kuin, tällaista niin siinä on monenlaista. Mutta ylipäätänsä niin kuin tuosta asiakasosallisuuteen, että se on tosi hyvä, että on näitä raateja. Se on hyvä, että se tulee sieltä yksilön vastuulta yleisempään vastuuteen. Mutta näitä pystyy tehdä myös pienillä asioilla. Se yksi syy, miksi mä hain sitä mielenterveyspäihdetyön koulutusta, oli just se, että mä puhun samaa kieltä kuin ne ammattilaiset. Eli mä osaan käyttää samoja sanoja. Se kieli, mikä ammattilaisille on sitä normikieltä ja millä puhutaan, niin se ei ole aina asiakkaalle kuitenkaan sitä arjen kieltä. Sen huomaa nyt, kun ollaan katsottu korona-aikaa paljon poliittisia esittelyitä ja muita, niin eihän se ole sitä meidän jokapäiväistä kieltä. Eli tavallaan kun puhutaan osallisuudesta ja puhutaan vaikuttavuudesta ja puhutaan voimaantumisesta, niin tietääkö se asiakas oikeasti, mistä puhutaan? Mä katsoin itse asiassa tuohon Saaran videon liittyen, niin mä oon nähnyt monta kertaa Hannun esittävän tällaista kolmiota, jossa ylhäällä on se asiakas ja sitten siellä on toisessa kulmassa ammattitieto ja sitten toisessa alakulmassa kokemustieto tai kokemusasiantuntija. Ja tämä olisi tärkeä siinä kaikessa vaikuttavuudessa ja toiminnassa pitää huolta, että nämä kaikki kolme on oikeastaan tasavahvoja. Että ammattitieto tarvitaan, koska se on oikeasti lääketieteellistä hoitoa, se on ammattitietoutta. Mutta sen lisäksi siihen tarvitaan se asiakkaan oma, että miten se saadaan se asiakas mukaan sitoutumaan siihen, että miksi hän haluaa voida paremmin. Se ei vain sen takia, että ammattilainen tietää paremmin, vaan miksi hänelle on tärkeää, että hän voisi paremmin.
Ja sitten siinä on vielä tämä kokemustieto, mikä onneksi tulee nykyään paljon enemmän jo. Eli siinä on tällainen kokemus siitä, että mitä on ollut, ja kokemus siitä, että siitä voi selvitä. Se on sellaista toivon tuomista. Tuohon Saaran esitykseen minulla on muutamia huomioita kanssa. Mä siis itse en ole kokenut päihdeongelmaa enkä tällaista riippuvuusongelmaa, mutta löysin sieltä paljon niin kuin tuttua joka tapauksessa. Eli ensimmäinen, mikä sieltä nousi, on just tämä, että hyvinvoinnin edistäminen on myös taloudellisesti kannattavaa. Että tämän niin kuin toivoisi siellä organisaatioissakin muistettavan, että ei tämä ole mikään sellainen ylimääräinen kulu, että nyt tarvitaan saada ne asiakkaat mukaan, vaan tämä on oikeasti järkevää sekä niin kuin sille hoidon parantamiselle, mutta sitten on hirveän paljon järkevämpää, että me saadaan ihmisiä töihin ja osalliseksi kuin sitten syrjäytymään tai jäämään osattomaksi. Mulla on se oma diabeteslääkäri siinä vaiheessa, kun mun masennus oli paha, niin mun diabeteshoito oli kans hyvin retuperällä. Ja hän on sitten jälkeenpäin sanonut, että hän ihan tarkoituksenmukaisesti siinä kohtaa ei lähtenyt niin kuin kurmuttamaan niistä, että mittaappa nyt enemmän ja teepä sitä ja tätä ja tota, koska siinä kohtaa pahinta, mitä olisi voinut tehdä, olisi ollut kuormittaa mua lisää sillä, että mun itseluottamus siihen omaan hoitamiseeni olisi lähtenyt ja mä en olisi senkään vertaan hoitanut sitä mun omaa diabetesta. Ja mun mielestä tämä sopii myös paljon noihin mini-interventioihin ja muihin. Eli ammattilaisen on tosi tärkeä priorisoida sitä, että jos on niin kuin isoja ongelmia, monia ongelmia, niin mitä niistä tuodaan esiin missäkin kohtaa, jotta se kuormitus ei jää liian raskaaksi. Siinä pitää nimenomaan sitä asiakkaan omaa toimijuutta korostaa. Motivointia, mitä puhutaan paljon, että voiko ihmistä motivoida vai pitääkö se olla sisäinen motivaatio, mikä sitten asioita vie eteenpäin, niin mun mielestä on erittäin tärkeää, että voidaan motivoida sitä motivaation heräämistä. Eli löydetään niitä merkityksellisiä asioita sille asiakkaalle, minkä takia minä haluan voida hyvin. On se sitten lapsen lapsi tai ystävä tai puutarha tai joku, miksi mä haluan herätä aamulla, jotta voin tehdä paremmin. Oh, no niin. Vihaksi, mitä mä haluan ehkä tässä sanoa, on muistutus vaan siitä, että se tapaaminen, mikä ammattilaisella on siinä kesken päivän monen tapaamisen välissä, niin se on ainutkertainen tapaaminen sille asiakkaalle. Niitä hoitokertoja ei ole niin usein eikä niitä ole niin joka päivä. Ja varsinkin, jos elämä muutenkin on aika yksipuolista, niin se on oikeasti merkityksellistä, että hän tulee sinne paikalle. Se on sellainen, mistä voi aloittaa. Että niin kun, ennen kuin lähdetään kysyä, että mitä kaikkea sä oot saanut aikaiseksi, niin lähdetäänkin siitä, että onnitellaan siitä, että sä tulit paikalle. Koska aina on myös vaihtoehto, että ei tulekaan paikalle. Niin se on niin kun, mistä lähdetään. Yhteiskunnallisesta vaikuttamisesta en nyt sen enempää ala, mutta sanon siitä kuitenkin sen, että mä oon kokenut, että kun mä oon ollut tosi avoin tässä omasta kokemuksesta, niin mä oon päässyt moneen mukaan kertomaan myös tästä kokemuksesta. Kokemusasiantuntijuudesta ja siitä kokemuksen tuomasta asiantuntijuudesta ollaan kiinnostuneita ja se on tosi tärkeää. Itellä se polku niin kun lähteä kertomaan sitä kokemusta, niin on mennyt Ylen TV-ohjelmien ja lehtileikkeiden kautta ihan tuonne Euroopan parlamenttiin. Eli mä oon ollut mukana viime vuonna tällaisessa European Health Parlamentissa puhumassa nimenomaan mielenterveyden ja hyvinvoinnin edistämisen puolesta nimenomaan työllisyyteen liittyen. Ja vaikka se ei ole ehkä se tavanomaisin niin kuin tollainen hyppy sinne, niin mun mielestä se on ollut just sitä, että on lähtenyt mukaan ja myös tavallaan siinä mun hoidossa ollaan huomattu se, että se hoito ei ole vain sitä hoitoa varten tai koulu ei ole vain sitä varten, että mä opin niitä asioita siellä koulussa, vaan kaikki se hoito, koulutus, kaikki on tukenut sitä, että mä uskallan kokeilla myös muussa elämässä ja tavallaan kasvaa sitä elämää varten. Näin. Mä oon aika nopea puhuja, mutta ehkä tästä nyt selvisi asiat. Kiitos. Tästä selvisi tosi moni asia ja olisinkin kyllä tarjonnut sulle vielä lisää aikaa, että itse asiassa olisi jopa niin kuin vartti, jos niin kuin haluat tarttua, mutta koska tämä aikataulu tästä vähän suunnittelusta poikkesi, niin saat ilman muuta lopettaa myös tähän, mutta jos haluat kertoa lisää vaikka siitä vaikuttamistyöstä, niin
niin sillä on kyllä mahdollisuus. Joo, siis mä voisin ainakin sen verran mä voin sanoa, että niin, no tässä European Health Parlamentissa tosissaan teimme viime vuonna tuonne Euroopan parlamentille toimenpideehdotuksen mielenterveyden ja psykososiaalisen työturvallisuuden huomioimiseksi. Ja siinä just tehtiin tällaista analyysiä, mitä on kirjoitettu ja muuta. Ja paljon tuli Suomestakin hyviä esimerkkejä, esimerkiksi hyvinvointitalouden näkökulmaa ja sitä, että niin kun se yksilön inhimillinen hyvinvointi vaikuttaa siihen yhteisön hyvinvointiin, mikä vaikuttaa oikeasti taloudelliseen hyvinvointiin. Ja on tosi tärkeää, että saadaan niin kuin tuottavuutta ja tehokkuutta ja kaikkea tätä paremmaksi, mutta se ei tapahdu ilman, että saadaan ihmiset voimaan paremmin. Ja se on myös niin kuin, mun mielestä ehkä mielenkiintoinen keskustelu tällä hetkellä on se, että meillä on hirveä määrä työttömiä ja sitten meillä on hirveä määrä uupuneita ja ylikuormittuneita ihmisiä, että minkä takia meillä esimerkiksi lääkärit tai tohtorikoulutetut ja muut korkeakoulutetut tekee sellaisia avustavia tehtäviä, joissa pystyisi olla sit joku ehkä vähän vähäisemmällä koulutuksella ja pienemmällä työajalla tekemässä. Me maksetaan tosi paljon asiantuntijoille palkkaa siitä, että he seisoo kopiokoneen luona. Niin se on vaan niin kuin absurdi. Tuossa mitä Saara sanoi niin kuin näistä kaikista tällaisista niin kuin avuista, mitä oli just esimerkiksi noihin päihdeinterventioihin ja muihin, niin mä voisin siitä nostaa sen verran, että viime kesällä olin mukana 2PRY:n sellaisessa hankkeessa, saatiin korona-avustushanketta, jossa nuorten mielenterveyden ja mielen hyvinvoinnin edistämiseksi työstettiin sellainen verkkosivu ja tällä verkkosivulla on niin kuin tietoa hyvinvoinnin eri osa-alueista aika laajasti ja sitten on noi kaikki tukipalvelut nuorille aikuisille koottu samalle sivulle. Siis sekä mielenterveyteen että päihteisiin ja riippuvuuksiin, mutta sitten myös asumiseen ja vaikka mihin, niin se on tehty yhteistyössä. Siinä on 2PRY ja sitten siinä on Kukunori, Mieli ry, MTKL ja EHYT, NYYTI ja sitten Nuorisoasuntoliitto ja toi Suomen opiskelija-asunnot. Niin jos kiinnostaa, niin sitä voi ihan hyvin ammattilainenkin käyttää hyödykseen ja ainakin vinkata, että ei hoidon lisäksi eikä tapaamisten, ei hoidon tai tapaamisten sijaan, vaan niiden lisäksi löytyy sellainen kuin tuntuu.fi. Mutta siihen varmaan loppuu mun asia, otankohan siellä noussut jotain kysymyksiä. Täällä on noussut paljon kysymyksiä ja kommentteja. Mä olisin kuitenkin ennen noihin osallistujien kysymyksiin menemistä niin kysynyt, että onko meillä leinilinjoilla, jos tarjottaisiin leini mahdollisuus vastata kommenttiin koskien muotoilua. Hei, moi. Kiitos Fanni ja kiitos tosiaan tää varmaan sitä kommenttia koski sitä määrittelyä siinä alussa. Mä asun kanssa ihan samaa mieltä ja katoinkin, että mä oon itse käyttänyt siitä lyhyempää just vaikuttaa, osallistua ja vaikuttaa muoto. Tämä on sanastotyö, mikä on THL:ssä tehty isolla porukalla ja tämä on niin kuin suoraan otettu. Ja oikeastaan se tausta on, olettaisin, en ollut itse siinä ryhmässä, missä tätä niin kuin määritelmää muotoitiin, niin oletan, että siinä on haettu sitä, just sitä osallisuuden kokemusta. Ja tavallaan sitä kautta tullut tämä sinänsä ehkä vähän jopa huonoa suomea. Olen ehdottomasti samaa mieltä. Nyt on kun sitä uutta käsitesanastoa ollaan tekemässä, minkä mainitsin STM:n ja sen sanastokeskuksen kanssa, niin siitä oli 19.3. ne lausunnot päättynyt, eli enää ei voi antaa uusia ehdotuksia, mutta siinä on tullut aika rutkasti kommentteja. Ja meidänkin talo kommentoi, ja itsekin olen määritelmää kommentoinut ja niin kuin lisännyt muun muassa tämän asiakkaat ja asiakasryhmät siihen. Ja sitten tämän, että eroteltaisiin se omaan palveluun ja palveluihin laajemmin niin kuin vaikuttaminen ja osallistuminen. Mutta joo, oikein hyvä ja oikein hienoa, että olet tarkkaan katsonut. Ja kiitos hei sinulle hyvästä esityksestä, oli ilo kuunnella. Kiitos. Hyvä, että asiaan kiinnitetään huomiota. Hienoa kuulla.
Yes. Sitten täällä, jos mennään näihin osallistujakommentteihin, niin tässä kiitetään Fanni Lauraa avoimuudesta ja rehellisyydestä. Tarvitaan enemmän aitoa läpinäkyvyyttä näihin asioihin ja tilanteisiin, jotta voidaan aidosti auttaa ja yhdessä pohtia, miten päästä eteenpäin. Olet arvokas. Tällaiset terveiset tuli. Ja sitten kysytään vinkkejä kokemusasiantuntijaryhmän vetäjille. Olisiko sulla jotakin konkreettisia neuvoja? Kokemusasiantuntijaryhmän vetämiselle mä ehkä lähtisin niin kuin palvelumuotoiluun keinoin tavallaan, että mitä jos lähdetään niin kuin kehittämään uutta toimintaa, niin palvelumuotoilun keinoja nyt esimerkiksi tuossa Lovme-hankkeessa, niin näitä kehitettyjä malleja, niin ne löytyy Innokylästä, eli sieltä löytyy tällainen kokeilevan kehittämisen toimintamallit. Ja Lovme-hankkeen itse asiassa yksi kokeiluhan on tuolla Helsingin kaupungilla, siis tämä aito välittäjätoiminta, joka on ihan sinne juurtunut mielenterveyspuolelle, niin se on tosi hieno. Mutta sitten niin kun lähtisin myös ehkä kokemusasiantuntijaryhmissä sit toista kautta tai niin kun toisenlaisia ryhmiä niin kulttuuripajamallista, eli tavallaan sitä vertaisuutta ja sitä vertais niin kun toimintaa, vertaisohjaamista, niin se on ollut sellainen, mitä itse ainakin koin silloin aikana, että se oli hirveän tärkeää mulle, ja sitten toisaalta myöhemmin olin sitten tuossa Kukunori ry:ssä töissä, kun lähdettiin kehittämään niin kuin nettiversiota, joka nyt toimii Kulttuuripaja Roson nimellä, niin siinä oli niin kuin, vaikka ei lähtisi ihan sillä kulttuuripajamallilla tavallaan näitä vertaisryhmiä vetämään, niin mun mielestä siinä on hirveän tärkeä ajatus on just tämä, että jokaisella on joku mielenkiinnon kohde, jos niin kuin lähdetään ammentaa. Ja se on oikeastaan ihan sama siinä kohtaa, että tuleeko hampaat pestyä aamulla vai mikä niin kuin elämänhallinnassa on. Koska jos päästään niin kuin kiinni siihen, että no itse asiassa mä tykkäsin aina piirtää ja voisinko mä nyt lähteä piirtämään, voisinko mä lähteä jopa niin kuin kertomaan piirtämisestä ja ehkä ohjaamaan ryhmää piirtäjiä, niin se väkisinkin alkaa myös vaikuttaa siihen elämänhallintaan tavallaan, että mun pitää herätä, jotta mä pääsen sinne ryhmään, mun pitää jotenkin suunnitella, jotta mä voin sitten vetää sen, jotta se on niin kuin sellainen, jotta ne muutkin innostuu siitä, koska mulle tämä on tosi tärkeää, että tavallaan, jotta mä annan siitä hyvän kuvan siitä mun mielenkiinnon kohteesta, niin mun mielestä siinä on tosi hyviä juttuja. Tosi hyviä nostoja, kiitos. Kiitos, Fanni. Sitten täällä Silja W. kirjoittaa, Fannin esiin nostot sanojen ja termien valinnasta ovat tosi tärkeitä ja oleellisia. Esimerkiksi juurikin tuo asiakas kokee voi olla myös hyvin harhaanjohtava. Tilanteessa voi jäädä kokemus kuulluksi tulemisesta ja osallisuudesta, mikä on hyvä asia. Se kokemus tai tunne ei välttämättä kuitenkaan johda mihinkään konkreettiseen muutokseen kohti parempaa tai varsinkaan palvelujen laajamittaisempaan rakenteelliseen muutokseen. Niitä ei pelkällä kokemuksella osallisuudesta vielä muuteta. Tosi hyvä, Fanni, kun nostit tämän esille. Kiitos. Kiitoksia. Sitten Fannilta kysytään, että mitä mieltä olet sanojen asiakas- ja palvelukäytöstä? Eli sanat asiakas ja palvelu. Miksi emme puhuisi henkilöistä tai ihmisistä juuri niin kuin sanoit ja yhteisestä kehittämisestä, kun olemme tässä ihminen ihmisellä ja meillä on sama yhteinen suunta? Toi on tosi hyvä. Mä siis itse niin kuin, mua oikein turhauttaa se, kun niin paljon termejä ja sitten musta tuntuu, että mä en tiedä, ketä se niin kuin palvelee tavallaan, että ensin puhutaan kuntoutujista ja sitten puhutaankin toipujista ja sitten on monia, jotka kokee, että tämä kuntoutuja ei olekaan nyt hyvä, vaan he nimenomaan haluaa olla toipujia ja itse mä ajattelen vaan, että kunhan nyt itse voisin vähän paremmin, että ihan sama, miksi mua kutsutaan, kunhan mä voisin paremmin. Eli tavallaan niin kuin jotenkinhan ne pitää luokitella ja jotenkinhan ne pitää tuolla lakiteksteissä ja muissa niin kuin varmasti olla, mutta kyllä se siinä niin kuin ainakin arjen käytössä, niin kyllä se, mua ei haittaa olla potilas, mua ei haittaa olla mikään näistä, mutta samaan aikaan niin kuin se, että kyllä mä kuitenkin toivon, että siinä kohtaamisessa mut nähdään ihan Fannina. Kyllä. Sä jonkin verran tunnet tätä
IPS-mallia, niin täällä tuli kysymys, että millaista asiakasosallisuuden keinoa suosittelisit IPS-kehittämishankkeeseen ja työhönvalmennukseen? No yhteiskehittämistä ainakin sitä, että oikeasti aidosti siinä toiminnassa joko ihan sen asiakkaan kanssa niin oikeasti mietitään yhdessä, että mitä tehdään ja mietitään samalla puolella pöytää, että miten me lähdetään tässä eteenpäin ja mikä se on se asiakkaan tavallaan tarve siinä, että miksi hän haluaa ja mikä se on se intohimo ja miten siitä pystyisi lähteä rakentamaan, mutta sitten ehkä myös laajemminkin sitä, että harmittavan monessa tilanteessa niin asiakasosallisuus tulee vasta siinä kohtaa, kun on jo tavallaan laitettu raamit pystyyn, eli tämän mukaan, ja sitten kysytään sitä palautetta, ja sitten sen jälkeen sitä onkin vähän vaikea lähteä muuttamaan, jos se on jo pitkälle viety se siinä kohtaa, kun palautetta kysytään, niin ei sitä sitten viititä enää lähteä niin kovasti muuttamaan. Eli tavallaan mahdollisimman joka vaiheessa sitä asiakasääntä mukaan. Kaikkeen sekä siihen kehittämiseen, että toteuttamiseen, että arviointiin. Kyllä vain. Sitten täällä kirjoitetaan, että hieno ja konkreettinen huomio tuo tapaamiselle pysähtyminen oman kiireisen päivän keskelle. Tämä meidän on hyvä muistaa ja palauttaa mieleen, jos on unohtumassa. Asiakkaalle tapaaminen saattaa olla jopa ainoa tapaaminen koko viikon aikana. Ja kiitos Pannille esityksestä. Kiitos. Ja seuraavakin kommentti niin ottaa tai huomioi tämän saman asian. Eli Fanni muistutti, että meillä ammattilaisille yksittäinen kohtaaminen on vain työtä asiakas muiden joukossa, mutta asiakkaalle se yksittäinen kohtaaminen voi olla iso asia. Tämä on tärkeä muistutus. Kohtaamiseen pitää olla valmistautunut ja itse kohtaamisen aikana olla hereillä. Organisaatioissa on kuitenkin käsitykseni mukaan välillä pulmaa henkilöstöresurssin kanssa. Miten varmistetaan, että henkilöstö jaksaa tehdä intensiivistä työtä, kun asiakkaat vaihtuvat tunnin välein ja kalenterit ovat täynnä? Että jokainen asiakas saa kokemuksen siitä, että hänet vastaanotetaan omana itsenään eikä liukuhihnalta. Että nämä ovat suuria periaatteellisia ja myös resursseihin liittyviä kysymyksiä. No on tosi isoja kysymyksiä ja liittyy tavallaan just niihin rakenteisiin ja muuhun siihen organisaatioon, että ei yksittäinen ammattilainen voi siinä kohtaa niin kuin kohdata jokaista ja tehdä asiaa paremmaksi, jos niin kuin rakenteet ei sitä jousta. Eli ehkä tuossa kohtaa lähtisin myös miettimään sitä, että kun meillä automatisoidaan ja tehdään tehokkaammaksi ja muuta, niin ehkä tarviiko olla niin tehokasta, vaan voisiko sitä jopa niin kuin lähteä eri lailla rakentaa tätä maailmaa, että avustavia tehtäviä ja tällaista, niin sitten siellä voi olla myös henkilöitä, jotka oikeasti tekee sitä ja kuljettaa papereita ja tekee sellaista. Mä kuulin eräässä neuvolassa oli vissiin palkkatuella henkilötöissä ja hän teki paljon siellä niin kuin kaikkea sitä sellaista paperin kuljetusta ja muuta tällaista avustavaa työtä, mutta hänellä oli myös hirveän tärkeä rooli siinä, että kun sinne tulee perhe ja pieni lapsi niin vastaanottokäynnille, niin hän moikkasi jokaista. Hän tavallaan teki sen ensimmäisen kohtaamisen, jolloin lapsikin on luottavaisempi siihen sitten siihen lääkärin tai hoitajan tapaamiseen ja antoi sen tarran ja tavallaan niin kuin teki hirveän tärkeää sellaista ennakkotyötä, mitä kuitenkaan ei ole resurssoitu mihinkään oikeastaan, vaan kun nyt tämä yksittäinen lisähenkilö, että miten tätä voisikaan sitten niin kuin oikeasti isommassa mittakaavassa hyödyntää. Kyllä. Ja on tärkeää, että myös huomioidaan se, että näissä niin kuin työhönvalmennusta toteuttavissa organisaatioissa, että myös voi olla tehtäviä tosiaan niin kuin kohderyhmällä siellä omassa. Nyt mä puhuin taas tällaista kauheata kankeata kieltä kohderyhmälle. No joo, pahoittelen. Mutta siis, että voi olla tällaisia vaikka osa-aikaisiakin töitä niin kuin luotavissa sinne oman organisaationsa sisällä. Kyllä, ja just se tavallaan, että minkä takia me katsotaan niin kuin sellaista edelleen sellaista yhtä putkia, minkälainen työ on. Eli siinä vaiheessa, kun mulla esimerkiksi oli todella vaikea, että ne aamuheräämiset, mulla oli ihan siis
verensokereista ja masennuksesta ja unettomuudesta ja kaikkeen liittyen, niin mä oikeasti kyseenalaistin sitä, että minkä takia työt, jossa en tapaa ketään ihmistä, pitää alkaa 8. Miksei se voi alkaa myöhemmin tai olla esimerkiksi iltapainotteista, jos mä teen sellaista jotain mekaanisempaa juttua, niin miksei niin kuin nimenomaan sitä joustoa enemmän työelämään. Ja kyllähän tämä on myös niin kuin ammattilaisilla, että kyllä pitäisi olla mahdollisuus olla joustoa siinäkin, että kun on esimerkiksi ruuhkavuosia tai mitä tahansa ikääntyviä vanhempia, niin pitäisi olla mahdollisuutta siihen osa-aikaisuuteen tai vastaavaan. Ja sitten toisaalta taas olisi hirveän kiva, jos esimerkiksi ammattilaisilla olisi sellaisia niin kuin taukoja tai jotain niin kuin sellaista työhyvinvointibiopaussia, mitä näitä nyt on, niin siellä kesken päivän, ettei tarvitse mennä tukkaputkeen siihen kokoukseen tai siihen vastaanottokäyntiin ja sitten esittää niin kuin olisi ihan rauhallinen. Että kyllähän se näkyy sinne asiakkaalle myös. Tosi tärkeitä huomioita. Nyt ei ole tullut uusia kommentteja. Kysymyksiä. Meillä on yksi, Johanna. Helka huutelee täältä. Eli täällä oli tämmöinen kommentti, että minulle työhönvalmentajana IPS-malli on uusi, joten asiakkaan kanssa voimme yhdessä sitten pohtia, mitä pitäisi tehdä, ikään kuin yhdessä opiskella. Ja tämä on mun mielestä aika hyvä pointti kyllä. Ja tätähän me voidaan tehdä, vaikka jotkut toimintamallit olisivat vähän vanhempiakin, niin opiskella niitä ikään kuin uusin silmin sen asiakkaan rinnalla. Kyllä, hyvä kun huomasit. Oli jäänyt muuta lukematta toi. Anteeksi Fanni Laura, sä olit kommentoimassa. Toi on siis tosi hyvä ja ylipäätänsä sen, niin kun, että ei ne asiakkaatkaan oleta, että ammattilaiset niin kun tietäisi kaikesta kaiken ja osaa kaiken ja niin kun jotain yli-ihmisiä, vaan kyllähän me niin kun tiedostetaan se, että ihminen se on se toinenkin. Niin on ihan ok myös kertoa se, että hei, tämä on uusi malli ja mitäs mieltä sä oot tästä ja mitä itse olen kokenut, vaikka silti siinä on se ammatillisuus niin kuin edessä. Että tärkeää on niin kuin just se ihminen ihmiselle meininki, että se ammatillisuus on hyvä niin kuin, erittäin tärkeä osa, mutta se ei voi olla sellainen haarniska myöskään. Se ei ole terveellistä kummallekaan. Tosi hyvin muotoiltu, joo. Ei pueta haarniskoja päällemme. Hei, kiitos kaikille puhujille, osallistujille ja esittäjille nyt niin kuin tämän koulutuspäivän osalta ja sitten tämän koko IPS-metodikoulutussarjan osalta myös. Et kuten totesin, niin huomiselle kaavailtu arviointitutkimus kokonaisuudelle varattu päivä, niin sitä ei järjestetä, koska sitä on IPS-kokeilujen kanssa jo käsitelty monessa kohdassa, jonka myötä tämä päivä on siis nyt sitten tämän IPS-metodikoulutussarjan viimeinen päivä. Nämä kaikki materiaalit löytyy tosiaan sieltä osoitteesta thl.fi/IPS ja siellä kun navigoitte materiaalit kohtaan, niin sieltä löytyy nämä videotallenteet ja sitten esitetyt PowerPointit. Tämän päivän videotallenne ei tule sinne ihan heti, mutta joidenkin päivien sisällä löytyy sieltä. On ollut tosi mukavaa ja antoisaa tehdä teidän kanssa tätä koulutusta ja olisin Helkalle antanut mahdollisuuden myöskin vielä tähän loppuun sanoa jotain yhteenvetosanoja. No mä voin toistaa Johannan havainnot siitä, miten ilo on ollut rakentaa tätä metodikoulutusta ja on ollut tosi ilo myös huomata, että teitä on se pyöreät 100 siellä ollut kutakuinkin joka kerta mukana. Ja matkan varrelta on noussut aika paljonkin sellaisia uusia näkökulmia ja keskusteluja, joten on hyvinkin oletettavaa, että syksylle valmistellaan tällainen vastaavanlainen paketti. Ja kuka tietää, jos jossain vaiheessa syksyä me saataisiin olla jo ihan lähietäisyydellä keskenämme, että odotan sellaisiakin koulutuspäiviä. Kiitos.
Kiitos, kiitos teille. Me päätetään nyt tämä live-event-lähetys tähän ja kiitetään mukana olosta ja toivotetaan kaikille oikein hyvää kevättä ja hyviä hetkiä työhön valmennuksen parissa.